Ja lähtee. What's up? Podcast numero 44. Aika monta. P.T. Veitanen ja Kalevi. Howdy ho. Kalevikin osallistuisi mieluusti, jos osaisi puhua. Tiedätkö sä, mulle tuli semmoinen juttu mieleen tuossa automatkalla yrittäjiä, kun ollaan. Että jos me pongattaisiin jostakin yrittäjä, joka aloittaa tänään tai ensi viikolla, saataisiin tyyppi, niin käskettäisiin sen laittaa vuoden ajan ylös jokaisen tarjouksen hinnan, mitä se saa, rekisteri, pidetään sun tiedot rekisterissä, tarjotaan sulle uusi yritysvakuutus. Paljonko on siinä mielessä vuoden aikana rahaa, jos ottaisi kaikki? Toisit saa aika hauska tietää, koska niin. Tuhansia euroja. Kyllä, siis heittämällä menee tuhansia euroja, koska mun mielestä ne yritysrekisterit, mitä on kymmeniä. Monet itse taitaa toimia samaan yrityksen alla, mutta ne on sitten jotain niinku niin tyyli sen alaisia, mutta tota, niitäkin on kuitenkin, puhutaan kymmenistä, ja ne taitaa tarjota johonkin, en mä tiedä, onko se joku 50-60 euroa tyyliin vuodessa, että saa sillä rekisterissä pitää sitten omat tietonsa. Niin. Antaa olla vaan, sehän ei haittaa. Ei haittaa. Oi. Niin, niin, kyllähän siitä tulee yksinään helposti 500 euroa plus kaikki muut palvelut, mitä tullaan tarjoamaan. Mulla itse eilen soitti tämmönen. Mikä se oli? Pidetään tiedot. Ja siis mä lyön nykyään suoraan luurin korvaan, koska kun ne aloittaa, no niin, Suomen yritysrekisteristä, niin sitten siinä vaiheessa siis mä vaan näen sen silleen, en mä nyt välttämättä halua olla töykeä, mutta siinä vaan säästää omaa ja tämän toisen aikaa. Toisen aikaa, niin niin. Jo, toki joku voi kokea sen töykeänä, mutta mun mielestä heidän markkinointi ja se tyyli on vähintään yhtä töykeätä, niin punaisen luurin iskeminen heidän korvaan en näe hirmu pahan. Mutta nehän tekee ihan mieletöntä bisnestä. Mä katsoin verotietoja joskus. Miljoona bisnes. Ei ole. Miljoonia tekevät sillä, että soittavat ja kysytään, että hei, haluatko, että me pidetään tämmöisessä Saakelin puhelinluettelossa sun tietoja, mitä ei kukaan ihminen koskaan edes kato mistään Googlesta. Niin, sama, että pitäisikö meidän tehdä palvelu, että hei, tota, onko siellä se ja se, ja, joo, mä kirjoitan tähän mun seinällä sun nimen, niin tää on 50 kuussa maksaa, että onko se ok? No, tai Tussila vessan seinään. Niin, mä PTV10 vessan seinään kirjoitan sun yrityksen puhelinnumeron, niin tota. Vaan helvette. Nyt täällä on kyllä tapahtu jotain yli. Poltergeisti, se on kun no. Tulee vatasilla, joka tapahtuu. Joo, tota, mä en ole ikinä ottanut mitään noita, mutta sitten sulla ehkä olisi pointtiakin, mulla ei ole. Mikäs media vaan pyörittää rahan ympärillä, niin tota, ehkä PTV10 voisi olla, mutta mihin rekisteriin, keltaisessa sivulla? Niin, ehkä mä näen enemmän hyötyä sen, että mä pistän se 50 vaikka Facebook- tai Google-mainontaa esimerkiksi, mikä pomppaa ihmisten silmille, kun taas ne yritysrekisterijutut ihmisen pitää etsiä sun nimellä, että se löytää sen sitten. Niin, niin. Älkää missään tapauksessa suostuko niihin. Ja niiden tyyli on se, että ne ei kysy sulta edes, vaan ne vaan kysyy, että onko siellä tämä ja tämä paikalla, päivitetäänkö se tietoja, joo. Ja sitten ne vaan, että no sittenhän tämä jatkuu tyyli vuodella tämä sopimus taas eteenpäin. Ne ei kysy missään vaiheessa, ne ei sano hintaa eikä mitään vaan. Niin, niin se on mun mielestä todella törkeä. Ja joku, sanotaanko ketkä ei ole niin kartalla, vähän vanhemmat ihmiset tai tämmöistä, niin eihän ne välttämättä ymmärrä yhtään, että mitä ne just äsken meni sanomaan. Ja sitten tulee laskuja. Sitten kun niitä pyytää sähköpostitarjouksen. Et mä haluan kirjallisena, niin se jää siihen. Mä niin, pyydän aina. Mä sanon sillä lailla, menee kaikki pois, että mä sanon, taita sähköpostia, kiitos, mikä paikka tuossa komi sitten. Kyllä. Loppuu se tarjoulu, mutta tota, nykyään saa olla aika rauhassa, mutta silti mä en enää voi vastaa numeroihin, mitkä tota. Kyllä. Nyt mun pitää vastaa, koska mä, Timolle tulee yksi lähetin, minkä mä ryhdyin tilaamaan. Aivan. Mä ryhdyin odottamaan. Joo. Jokaiseen puheluun vastataan, ja sitten on kaikki paskaa kuitenkin. Joo. Mut kyllä joo, ihan hyvä koti puheeksi, eilen viimeksi. Soitti. Löin luurin korvaan, soitti heti parin sekunnin päästä uudestaan, mutta en sitten vastannut. Missä blokki numero heti, kun soittaa uudestaan? Niin, niin se olisi yksi. Mutta ei ne niin paljon nyt riivaa, että se on nyt sanotaanko ehkä kerran kuussa nyt tulee puhelu. Puhelu sieltä, se on nopea luurin läväytys korvaan. Sitten. Ei voi sinänsä arvostaa heidän sitä toimintaperiaatetta, millä tapaa myyt. Mutta kyllä jos joku niinku yrittäjä lähtee, on täysin tietämätön noista, niin aika paljon menee kankkulan kaivoon rahaa, jos kaikille sanoo, että no, mikä päitte? Juman kautta tätä kattia, kun se on niin taitava. Huomio. Saat sä tossa olla? No, tässä vaan. Joo.
Mitäs PTV 2? Edelleen odottavalla kannalla. Joo, mä oon nyt pari kertaa mä käynyt kurkkaamassa siellä ja siellä on remonttihommat alkanut. Ne alkoi 2 viikkoa sitten, mä kävin viikko sen jälkeen, kun oli aloittanut. Ei näyttänyt hirveästi, oli edistynyt mihinkään, mutta itse eilen kävin paikan päällä. Ja siellä oli jo aika tehokkaasti sanne tyhjennetty, eli aluksi se alkaa sillä, että ne purkaa kaiken. Kaikki kalusteet, kaikki väliseinät, kaikki ilmastointi ynnä muut pois sieltä. Niin, nyt se oli huomattavasti avarampi. Pitää sanoa, että ihan niin kuin ihmetyy, että viikko ovat saaneet niin paljon aikaisemmin, varsinkin kun siellä on nyt suurimmassa vain yksi remppamies ollut töissä. Niin. Mä sanoin, että varmaan kuukauden päästä se alkaa näkemään se tila, että miltä se oikeasti näyttää, kun on saanut niin kuin mäiskittyä ne kaikki väliseinät maan tasalla. Miten mä ymmärsin jotenkin väärin, että eikö se ollut vanha entinen kuntosali? Se olikin lääkelaboratorio. Se on lääkelaboratorio. No mikä se? Eli siis se voimapuoti, mikä on siinä vieressä, mikä lopettiin, se on niinku viereinen kerrostalo tai viereinen kiinteistö. Hän se on sama niinku tila. Ei. Et siinä on kuitenkin parikymmentä metriä välissä. Yksi semmoinen tie välissä. Eli niinkin lähelle sitten löytyi sitä. Ihan alun perin mä katoin sitä voimapuodin tilaa ja olin siitä kiinnostunut, kun kuulin silloin ekan kerran, että se menee, ne lopettaa toiminnan. Mutta ilmeisesti se on niin huonossa kunnossa se tila, että... Joo. Että sen takia ne sitten lähtikin pois siitä, niin, ja ilmeisesti vuokraisännällä ei ole hirveästi kaikkea sitä ruveta sitten parantamaan. Niin, jätin sen siksi sitten, enkä selvittänyt sen enempää. Mutta sitten itse mä en edes katsonut sitä kiinteistöä, mihin nyt tuossa olin tulossa, vaan muuhun otettiin yhteyttä ja sanoin, että hei, tässä olisi tällainen kiinnostava. Kävin ekan kerran katsomassa, oli, että ei kiinnosta kyllä pätkääkään. Mutta sitten kun kävin kaikkia muita vaihtoehtoja katsomassa, niin siitä huolimatta tämä ensimmäinen, mikä aluksi tuntui, että ei ole hyvä, niin se oli kuitenkin kaikista paras niistä. Hyvä, että löydän luuriin korvaan. Myy mulle jotakin. Sä sanoit, että sä menet pistää ikkunat tukkoon, että pysyy se hardcore fiilistä. Sinne ei sovi auringonpaiste. Onko se virhe? Mutta eikö tuolla ole ikkunoita? Porvoos. Siellä on 6 ikkunaa, pientä ikkunaa siellä, ihan siellä ylhäällä. Ja nekin aiheuttaa harmia, kun sieltä paistaa aurinko suoraan penkin päälle ja jengi pitää silmät kiinni penkit. Ja tässä uudessa paikassa ne ikkunat on ihan niin kuin 360 astetta koko kerrostalo, eli jokainen seinäpinta-ala on täällä ikkuna. Kuin iso ikkunat? Tuommoisia. Piru, jos on sinulla pienempiä, olisit pistänyt vain sen maitolasin päälle, se on ollut pelkkä softbox. Mm, se on ollut mahtava valo sivulta. Siinä on katsottu jengi näyttäisi hyvältä, kun tulee sivulta tuommoista valoa. Niin, lyönyt vaan siihen niin kuin diffuusorin väliin. Mm. Mutta iso ikkuna maksaa pistää semmoista veroa. Jumatota kissaa, tuo käsittämätön atletti. On nyt siellä Kalevi sitten. Tästä pitäisi olla kuva. Nyt se on tyytyväinen, kun se pääsee tuohon. Tästä on nyt oikeasti todella loistava podcastin kuva. Joo. Kalevi. Mutta siinä on kanssa, kun ne vetää vanerilla umpeen, niin siihen pystyy hyödyntämään sitä seinäpinta-alaa sitten kaikkiin tauluihin ja graffitteihin ja sisustukseen. Ja sitten vaan sinne vaihdetaan uudet hyvät LED-valot, niin siitä tulee valoisa. Eli se on vähän sitten sama kuin on kellarissa saleja, niin siitä tulee basic sitten valaistuksen osalta vähän semmoinen. Mikä yleisin kysymys mulle nykyään? Meinaatko treenata uudella PTV-kymillä? Meinaanko minä treenata? Niin kuin minä. Mutta kysytään ihan pirusti sitä. Meinaat sä treenata uudella PTV-kymillä? Totta, helvetissä. Mä tuun varmasti aamureineen tekemään sinne, koska silloin ne pääsee nopeeta. Aivan. Riippuen kellonajasta, mutta muuten niin iltareidit varmaan tulee tehtyä. Myers pääsee niinpä fillarilla. Niinpä. Täällä pääsee mä fillarilla sinnekin, mutta no, en mä ehkä ala polkemaan pitämään. Tulee aika pitkä alkulämmittely. Paljon siitä voisi sanoa, että on, niin kuin, jos lähtisit fillarille, niin on 10 kilometriä. Onko sit 10? Vai mä sanoin, että onko. Ei sit 10, olisiko joku 6. Joo. Niin puoli tuntia fillarilla. Joo. Ja Helsingissä on hyvät fillaritiet, mutta silti... Joo. Silti Alepan fillari ei riitä, koska loppuu aika. Aivan. Minä ostin kesäksi itselleni 30 euroa. Paljon se, mitä se, miten mä se saa käyttää? Mä otan sen fillarin, ajan sen ja vien asemalle takaisin johonkin seuraavaan. No, okay. Kampista hyppäin, ajan Ruoholahteen, jätän siihen mennä. No, joo, tuo on mun mielestä aika siisti juttu. On se joo, että toimii hyvin, mutta on vähän niin kuin ei jousitettuja. Joo, eli... niin. Joo, eihän ne niihin voi kaikkia herkkuja lyödä, että ne on muutenkin varmaan aika rajussa käytössä, kun ei ole jengi omia. Niin ja varastas porukka, alkais purkamaan niitä laitteita. Niinpä. Niissä on pakko olla joku GPS. On joo, ja sitten ne lukitus tapahtuu sillä lailla, en tiedä millä tekniikalla, mutta tai eihän se Alepa-fillari, vaan se on HKL-fillari, tai HSL-fillari, ja Alepa on ostanut mainokset niihin, mutta on se aikamoinen Alepalle mun mielestä ollut niin bisnesajatuksena. On. Että sä maksat varmasti aika edullisen hinnan, kun se on ensimmäinen. Mm. Ja okei, tässä on meille 20 000 euroa per kausi, jota on 5 vuoden sopimus. Mm.
Alepa saa, ja niitä on hei ihan pirusti niitä fillareita. Kyllä. Kengät ovat Alepa-fillari, ei se ole Alepa-fillari, vaan se niin, on... Niin, säkin puhut koko ajan Alepasta. Joo, niin se on oikeasti se, niin tota, aika hyvä sissimarkkinointi varmaan aika pienellä hinnalla. Mä veikkaan, että HSL on ottanut niin, että otetaan pikkutulot tästä, eikä niin, että hei, me tiedetään, että nämä näkyy pirusti, niin. Ihmiset rupeaa käsittelemään, ymmärtää tai ottaa niin kuin hirveän. Mietin, jos PTV-kymifillari, kuinka paljon se olisi niin kuin tuonut näkyvyyttä. Tai vaikka tuosta fillari, juman kautta. PTV-kymifillari, ja se on automatisoitu semmoisella moottorilla, että se lähtee suoraan polkemaan PTV. Joo, ei pääse mihinkään muualle. Mä haluan mennä töihin. Joo, menee duuniin, niin on porvassa. Siinä on tänään kyykkypäivä. Mietin vaan, että jos se on sinulla tietysti 10 000 vaikka ollut ensimmäiset 2 vuotta. Joo. Se on, mä olisin lyönyt ihan samaan tien. Niin, sitten mikä idea, että jos jengi vetänyt pakko toista fillaria, että jengi mikä pakko toista mennyt katsomaan, niin jumalauta, niin jos mä sanotaan aika se mainosmyyntinen se heti. Olisi tullut aika hyvin statseja varmaan. No usein näytöt vaan on, mitä mulla toimii, niin mä olisin siis varmaan hirveät purskeet ja samat ja maksanut itse takaisin. Että niinpä. Noita kun ei osaa haistaa etukäteen, mutta tota, sulla on kuitenkin sissimarkkinointi erinomaisessa kunnossa, plus sit sun ei tarvitse tehdä enää mitään, koska sä oot tehnyt kaiken, niin se on käsite. Niin, tai pitää vähän töniä, mutta ei tarvitse niin, puskea liikaa. Mutta se on fakta, että vaikka jonkun homman olisi saanut jo semihyvin näkyville, niin se pitää koko ajan ylläpitää. Hyvänä esimerkkinä vaikka, että joku Coca-Cola. Kukaan maailmassa ei tietäisi Coca-Colaa. Se mainostaa koko ajan, ihan vaan sen takia, että se pysyy ihmisten mielessä. Ja jos se ei mainostaisi, niin Pepsi varmaan tuplaisi mainostukseen ja kohta jengi unohtaisi Coca-Cola. Eli kuitenkin se pitää se... Vaikka se jonkunlainen maine siellä on, niin se ylläpito kuitenkin, että tasaiseen tahtiin muistutella. Ja mulle tulee edelleenkin paljon viestejä, jos mä laitan kun snapin vaikka jotain uudesta salista. Hei, oot sä perustamassa uutta salia? Vaikka on silleen, niin, että miten sulta on voinut mennä tuohon? Mä oon seurannut sua 2 vuotta, mä oon missannut vaan. Tiedätkö, se on just niinä päivinä, mä oon ollut seuraamatta snappia, kun mä oon niistä puhunut. Et tota, vaikka jotain pitää itsestäänselvyytenä, niin... Se ei ole sitten, itsellähän se on itsestäänselvyys. Joo, mulle tuli kerran pakko toista livestreamissa kysymään yksi tyyppi, että onko mulla kanavaa YouTubessa, missä mä teen treenivideoita. Ja mun aivot ei edes käsittänyt sitä kysymystä enää, koska tota... onko? Niin onko? Joo, mä rupesin miettimään, että mä jotenkin hämäännyin siitä, mutta tota... Ihan sillä lailla, että ihmisten välillä... Mutta mietin, mikä iso firma ei mainostaudu ollenkaan. Mieti yksi. Ei mainosta. On se suomalainen yritys? Ei ole. Monikansallinen, tosi iso. Yksi isompi maailmassa. No kyllä Mäkkin tuossa. Apple. Niin. Joo, ei mainosta. Ei hirveästi. Tai ainakaan Suomen mediassa niin ei... Ei mainosta sillaisenaan mitään, mutta mainostaa niin ikään kuin ostamalla varmaan tuotesijoittelu aika paljon. Niin. Eli elokuvissa. Niin, jos sä näet yleensä, niin kuin esimerkiksi Applelle on varmaan tehty tarjous. Sitten on jotenkin CSI, Miami, mutta ne on... Siinä on tarra sinne keskellä. Joo. Eli ne on MacBook, mutta ne on peittänyt sen, koska Apple... Mä oon huomannut samaa. Miu! Niin. Antihistamiini jäi kotio. Mutta minä olen rohkea. No hyppää syliin. Älä, sulla tulee oire. Kalevi. Älä, ei. En mä ammu, mä vaan säikyttelen. Voi, että kun mä tykkään tosta katista. Mut joo, mä oon huomannut ton joskus ja naurahtanut sille vaan, kun se näkyy, että on niin sensuroitu merkki. Siis kaikki kuitenkin tietää sitä koneen ulkomuodosta, että toi Mac. Ja se toimii mainoksena silloinkin. Niin, kyllä. Tota, minkäs mä katsoin justiin jonkun tota TV-sarjan vai leffan, missä kaikki meni Audeilla. Se on niin ilmiselvää välillä, että niinku, et oli lakimies Audilla, oli vaimo Audilla ja kaikki oli Audilla. Niin jotain verran... kaupunkipätkää, 100 Audia samassa kuvassa, niin hetkone, nyt toi meni yli. Ne on välillä vähän törkeitä, mutta tota, esimerkiksi toi paljonko Nokia maksoi Matrixissa. Onko ne banaanipuhelin. Ah, okei. Okay. Kun ne soitti, että joo. No joo. Mä veikkaan, että siinä oli jonkun verran pistetty hintaa siihen, että on ottanut se tarjouksen ja sitten on sillä hypissy siinä. Kyllä, mun mielestä toi on mainostusta parhaimmillaan. Se... tapahtuu alitajuisesti. Kalevi, älä sen päälle hyppää. Ei, sinne älä. Se on paha. Ok. Kalevi, ihan hämillään, kun kaikki kielletään tänään. Normaalisti niin. Kaikki on ok, mutta tänään kaikki on kielletty. Otat kynsilläkin sieltä Seisin linssin lasista ja katsotaan sitten, paljonko maksaa korjaus. Niin, sitten katsotaan, että minkälaiset hanskat Kalevista saa. Ei lähde. Oot sen julma. Mutta joo, toi on mun mielestä parasta markkinointia. Tapahtuu tehokkaasti, vähän alitajuisesti, mutta sillä ei kuitenkaan ärsytä ketään tai se ei tunnu mainostamisella edes, niin se on fiksu. Yksi sissimarkkinoinnin isompia vetoja oli aikanaan Blair Witch Project -elokuva. En tunne. Suosittelen katsomaan.
tai se hohto menee siitä, jos se niin kuin tietää se idea, mutta sitä mainostettiin niin, että se olisi ollut mukaan oikea videonaha, mikä on löydetty metsästä. Ah, okei. Okay. Se maksu, oliko se, se oli alle 100 000 dollaria. Okay. Tehdään, se teki joku 80 miljoonaa. Ja ne mainosti, okay. se lähti lentää sillä, että se on mukaan oikeasti tapahtunut, ne on löytänyt nauha ja se, ne, jotta sitä käydyt, mainostettiin sillä juuri, että se, okay. Blair, se tuota, oli sitä merkkiä. Huijattiin siinä sitten niinku julmasti vaan kuluttaja. Ei välttämättä, luotiin niinku hype ja luotiin sellainen myytti ja sitten tehtiin elokuva, joka oli tosi käsikameralla kuvattu mustavalkoinen. Tiedätkö, me voitaisiin lähteä mettään tekemään samaan okay. heti. Ja tota, näytelty aika aidon hyvin, niin tota, se teki ihan järkyttävät kassavoitot siitä. Okay. Ihan siis varmaan ennätyksiä, miten voi niinku kulusuhteessa tulla sisään kassasta. Voikohan samaan kastiin, tietysti ei nyt ihan samaan kastiin, mutta esiin tämä Paranormal Activity, mikä on kuvattu vähän semmoisella kotitekoisesti. Ei sekään hirmu kallis elokuva varmaan ole ollut, koska siinä ei mitään, okei, sit tietysti jotain efektejä, kun siellä tapahtuu niitä kummallisia asioita, mutta kuitenkin pääsääntöisesti aika semmoista kotikamerakuvalaatua ja tosi tunnettu elokuva. Varmasti veikkaat, niin yritti samaa. Samoin kuvattiin semmoinen kuin tämä Cloverfield aikanaan, okay. ja sitten siitä on tullut useampi, se on itse asiassa selvisi, nyt se on ton, mikä se on se Shyamalan se ohjaaja, sen useamman elokuvan sarja, mutta Cloverfield oli eka, mikä oli käsikameralla kuvattu koko leffa, okay. ja se on Godzilla-tyylinen elokuva, okay. se oli kanssa tehty hyvin, toimii tehokeinona yhtä lailla kuin erikoistehosteet, mutta tuota, ehkä se Paranormal Activity ensimmäinen meni sen Blair Witchin vanaveressä, että se sissimarkkinointi siinä oli aivan loistava. Ja noita on välillä nähnyt noita sissimarkkinointeja, miten esimerkiksi Bill Phillips teki aikanaan dopingkirjallaan. Okay. Eli onko se meidän Raamattu, mikä oli silloin se? Onko sä ikinä lukenut sitä? Mä sä et ollut käsiä. Mulla oli se alkuperäinen silloin aikanaan. Eli se oli kirja, mikä oli tietenkin nykytiedolla tosi paljon virheitä lääkkeistä. Mutta se puhuu siellä koko ajan MetRx-tuotteesta. Ah, okay. MetRx on niinku 10/10 ja Anatrolin tasoinen ja okay. Ja tota, sit kaikki rupesi haluamaan sitä, ja loppujen lopuksi selvisi, on EAS-firman ateriakorvike. Ne toisen markkinoille pusseissa, mikä näytti vähän niin kuin lääkettä. No, ja ne myi sitä ihan raivolla, vähän aikaa sitten se veli. Mutta tota, siinä oli silti markkinointi, että tehdään kirja, ajetaan joku tuote sisään, myydään ihan vitusti sen jälkeen. Et kyllä ne jotkut osaa taitavasti tehdä, sen takia mäkin olen ajatellut, että sun saliprojekti on ollut sissimarkkinointi alun perin. Niin. 5 vuoden nerokas idea. Ei, se on tapahtunut täysin vahingossa niin kuin joskus, tai ei vahingossa, mutta ei ajattelematta. Älä nyt, kun mun mielestä, että nyt mä tarvin jonkun jutun, mä hommaan kissa jollain karvoja, se lisää tätä hommaa. Älä nyt. Eikö sen saa osallistua tänään? Mä vaan pelkään, että sulla rupeaa kohta vuotamaan joka rööri sinne. Ei, vielä, ei ole vielä. Mä joudun yksin puhumaan tässä. No high five. Niin, high five. High five. Hei, Mikelle kanssa. Kale. En tiedä. High five. Meinas, mutta sitten... Ihana katte. Kyllä mä joskus Hessun tuon sun kaveriksi. Katsotaan sitten, kuinka huonosti Hessulle käy. Joo, mutta me vähän karattiin aiheesta. Juteltiin aluksi. Missä me oltiin? Mä oltiin mun salissa. Sun salissa? Mihin me jätin siinä? Varmaan siihen, että tota... En mä muista. Me otin ikkunoista ja sitten me jätin siihen. Joo. Mutta siis kaiken kaikkiaan niin se on tällä hetkellä vaan semmoista mun puolta odottelua, ja käyn välillä vähän fiilistelemässä paikan päällä, vaan miltä näyttää. Ja tietysti sen pystyy visioimaan koko ajan, kun se rupeaa olemaan enemmän ja enemmän valmis. Sanoit, että värimaailma tulee samaa. Joo, musta lattia, mustat seinät, musta katto. Kaikki ilmanvaihtotekniikka jää semmoisen metallinväriseksi, eli se on siellä katossa sitten tuommassa vähän kontrasti, että ne ei tule mustaksi, niin sitten mustat laitteet, mutta seinille tulee paljon graffitteja, mitkä tuo sitten vähän väriä sinne. Tuleeko sama piirtäjä? Joo, se tulee, ja sitten tulee se yksi frendi, ja sitten tulee yksi pohjoisesta yksi tyyppi kanssa. Eli sinne on ainakin 3. Ja sitten kun sitä seinäpinta-alaa siellä on niin paljon, niin mä ajattelin, että mä voisin kysyä näiltä tyypeiltä, tunteeko ne junnuja, ketkä vois tulla ihan maalipalkalla. Sitten tota, semmoisia, ketkä nyt osaa kuitenkin vetää, mutta ei vaadi mitään ammattiliksaa sitten. Niin. Koska siellä on niin paljon sitä pinta-alaa, niin siinä 3:llekin jätkällä, sanotaanko vaikka viikon siinä tekisi, niin ei riitä. Oliko se matalampi tila kuin nykyinen? Joo, se on semmoinen, mitäkään mä sanoisin, varmaan se 3 metriä korkea, joo. Eli semmoinen basic. Ja mä toivon, että kaikki ilmanvaihtotekniikka ja kaikki on mahdollisimman pakko olla siroa ja mahdollisimman katorajassa, että ne ei roiku siinä. Joo.
Mutta siis kyllä mä nyt katsoin tuossa eilen, kun mä kävin, sinne minne tulee tilat, missä joku voi tehdä vaikka painonnostoliikkeitä, eli nostaa suorille käsille tankoja ja muuta, niin saa olla 3 metriä pitkä kaverit, sitä ei pysty tekemään siinä. Et siinä on tosi paljon, on kuitenkin tilaa sinne, et jos siihen päälle ei tule mitään sitä. Se on semmoinen miinus, mikä saleissa on. Joskus pitää, okei, me mennään Helsingissä aika lailla tilojen armoilla. Se ei niin kuin, mutta kun on tottunut reenaamaan aika monen salilla, missä on, niin aika useat salit on korkeita. Siinä on varmaan niin joku syy. Joo, että se ilma ja kuutiot on arvokkaita neliöiden ylikin vielä. Et esimerkiksi PTV-kymi Porvoossa, vaikka se neliömäärä on pieni, niin se kuutiomäärä. Niin. Sama jos sä asut talossa, missä on 5-metriset huoneet. Se tuo siihen fiilikseen siihen asumiseen erilaisen. Kyllä, ja salilla se tuo myös se, että se ilma pysyy paljon freesimpänä, kun se ei ole tosissaan, ei katto höngi siinä niskaan. Ja kaikista siistemään pidän vaan se, että siitä pienestäkin tilasta niin tulee tilavan näköinen. Vaikka se todellisuudessa ei sen tilavampi olekaan, kun se ei ihmiset tietenkään pysty käyttämään niitä kuutioita sillä ylhäältä. Miten peilien kanssa? Meinaatko vetää isot määrät? Joo, no mä just itse eilen kysyin peilissä tarjouksia. Niin se on hirveätä hommaa. Mä voin. Joo, se on yllättävän kallista materiaalia tuo peilipinta-alakin. Mutta tulee silleen sopivasti. Tietysti ihan basic käsipainoalue eteen tulee koko matkalta reilusti. Ja sit pitää katsoa, että joku toinenkin seinä sit varmaan tulee. Tulee sitten semmoista isoa pari metriä korkeata koko vartalopeiliä. Paljon semmoinen peili maksaa 4? No mä kysyin tolle, mä heitin arviolta, että sinne tulisi parikymmentä metriä sitä peilin seinää, niin se oli joku 3 500 euroa. No ei sitten niin kallista. Mä aikanaan podareita Tampereelta kysyttiin, niin Saara Hiltonen taidemuseo piti käydä laittamaan. Se oli varmaan 7 metriä ikkuna. Ja me mentiin podarit jeesaamaan, kun ne toisen siihen. Joo. Me laitettiin se asentajat mähäläs ja se tuli se koko. Mä en ole semmoista pamausta kuullut vähän aikaa. Se tuli suoraan asfaltille ja kun lasi tulee suoraan täsmälleen. Pats. Ja se oli muistaakseni 18 000 markkaa. Eli noin 3 tonnia, kun se sitten tekee. Niin kun se koko lasi ja se pamahti. Mä en tiedä, jos joku olisi syönyt alle, kun se varmaan painaa 200-300 kiloa. Kyllä siinä takautui isompi, koska se on, jos on noin iso ollut, niin se on ollut pakko olla tosi paksuakin se lasi. Että mikään niin kuin muutaman milli seinämällään se ei kestä kyllä. Onko lasin paksuudesta nopeata? Hongkongissa oli akvaariossa 60 senttinen lasi, haito oli takana. Joo, mutta se kestää ihan 15 metriä on korkea. Se kestää ihan mielettömän paineen, niin paksu lasi. Onko yhtään peileminen rikki pötevällä ikinä? On. Mä tein sinne, siellä on se posehuone tai se pikku peilihuone, niin sieltä meni. Mä laitoin peilit, olisiko viikko sen jälkeen, crack, halki. Joku? Ei, siihen oli joku iskenyt siihen alareunaan. Okay, no sitten ei mitään, tilasin uuden peilin siihen pari viikkoa sen jälkeen, crack. Sitten mä sanoin, että okei, vielä yksi, jos tää nykyinen, niin sit se saa olla. Sitten mä otan sen peilin vaikka pois, että 4. kertaa en kyllä laita uutta peiliä. Onko mitään vakuutuksia yrityksillä mahdollista ottaa kuntosali? On, ja itse asiassa nyt kun sanoit, niin oikein olisi voinut laittaa vakuutuksia. Niin, koska onhan se, voiko irtaimistoa vakuuttaa suoranaisesti? Kyllä. Voiko käsipainoa vakuuttaa? Mutta paljonko, kun nehän ihan runnellaan, niin onko siis ihan törkeät omavastuut? Ei siinä ole mun mielestä ihan mahdottomat. Koska sä aika basic. Mä luot aika basic omavastuut. Jos sulla on niinku yksi hajoo, 20 toinen hajoo, niin jos se on omavastuu on sen verran, että okei, melkein, vähän sama kuin puhelimista hajoo lasi, niin se omavastuu saman verran melkein. Niin. Se omavastuu on varmaan just joku, sanotaanko 100-200 euron välissä, että jos yksi käsipaino hajoo, niin ehkä sen takia, niin mä luulen, että mä saan sen halvemmalla, kun mä tilaan sen niinku yksittäisenä. Niin, justi, että ei harvoin hajoo niinku 3 kerralla. No, mutta se on aika jännä, että mä just kävin uudet vakuutukset neuvottelemassa tuonne Pitäjänmäkeen, niin sitten se vain taas tuli aiheeksi, kun en mä ole tarvinnut sitä vakuutusta, en mä ole käyttänyt, niin, mutta se on, jos joku laitekin hajoaa, niin mä voin laittaa sen vakuutuksen piikkiin. Että jos se niinku, okei, tietysti jos siinä on takuun jäljellä, niin totta kai mä laitan sen mieluummin takuun piikkiin, mutta jos joku laite hajoaa, vaikka joku kaataa ylätaljan tai jotain, että se vääntyy, niin vakuutuksen piikki. Ei sitä silleen tullut aadeleista, mutta sitten mä mietin, aivan, joo totta, eli siellä vaikka joku hajottaa jotain, niin se on mulle, että no ihan sama. Onko kallis? Noin niin kuin sä vertaat autoja ja muihin vakuutuksiin, normaaliin vakuutuksiin. Se on joku, olisiko 600-700 euroa vuodessa, on toi pitää. No se ei kyllä paha. Ei olekaan. Niin kun laite maksaa, jos sulla menee vaijeri poikki, niin no okei, se on helppo vielä, mutta joku muu isompi. Kuitenkin kalliita vekoita, varsinkin peilit, mä ajattelin, että ne olisi kiva vakuuttaa, kun se on kässärit on vieressä, joku pamauttaa siihen, niin puhuu mies, joka ei vakuuttanut, jos tuota laitetta tuossa. Joo. Älä Kalevi kaada sitä. Mut joo, kyllä tuo. Ja olisiko Porvoossa, niin se on joku varmaan
ehkä 400-500 euroa vakuutuksesta vuodessa. Et ei se ole kallista, se korvaa ihan kaiken. Et jos ihan sama mikä, vaikka vesivahinko tai mitä tahansa tulee, niin siinä on se keskeytymisturva, että vaikka firma on pistänyt pillit pussiin, niin mä saan kuitenkin sen tietyn prosentuaalisen määrän sitä voitosta, mitä se on tuottanut aikaisemminkin istumalla kotona. Kyllä, niin. Se vaikka tulisi, vaikka se palasi maan tasolle, niin no tietysti harmihan se on, mutta mä saan kuitenkin rahaa siitä. Ja olisiko vuoden päivän verrat, jos vaikka se kuivatus kestäisi vesivahingon jälkeen vuoden, niin mä saan se vuoden täyttä liksaa istumalla vahimassa. Että vakuutusta kannattaa olla. Se on kuitenkin pieni määrä, kun se laskee kuukausitasolla, niin et jos sattuu, niin eipä harmita sen jälkeen. Mä oon irtisanonut kaikki paitsi pakolliset. Joo. Mä oon kyllästynyt siihen maksamiseen. Mm. Mä oon noitakin vakuuttanut laitteita ja mulla on tippunut kerran kamera ja siitä, kun tämmöinen kamera tippui, niin se linssi on kiinni, niin se pajonetti. Joo. Niin ensimmäisenä pettää objektiivin kiinnitys, ei kameran. Joo. Niin sitten kun se vietiin korjaukseen, niin 230 korjaus, oma vastuu 200. Niin. Niin ne on ne vakuutukset on juuri sillä, että harvoin hajoaa mitään helvetin kallista. Niin, se on totta. Eli televisio kaatuu 5 000 telakkari tai muuta vastaavaa. Autot on ainoa, missä tietenkin nyt vähän tulee isompaa hintaa, mutta kyllä. Tämmöiset irtaimistossa, niin miettii, että PTV10 loppujen lopuksi peilit olisi mulla aikana mieleen, että se on kallista tavaraa. Kyllä. Mutta tietysti vakuutukset ihan senkin takia, että jos tuonnekin kaikille nyt vaan tiedoksi, kyllähän tuommoinen aika helppo keikata tuommoinen sali, että jos oikeasti ajat keskellä yötä sinne, sulla on 10 jätkää, että kannatte aika nopeasti kaikki laitteet rekkaan ja lähdette menemään siitä. Että jos sieltä on tähän 500 000 sitä tavaraa, niin mulla on vakuutus, mikä korvaa sitten kaiken. Että ihan ne, tiedoksi vaan, että se on aika helppo homma loppujen lopuksi. Ja ne menee, mihin meillä oli Albertin kadulla pakkiskauppa aikanaan, niin ne murtautui sinne ja ne vei mun Xboxin. Ja no kun ei ollut kassassa, kato, kun me vietiin aina kassa pois, niin joo. Ne vei mun Xboxin ja mä oon siitä lähtien miettinyt, että oliko se statement, oliko se henkilökohtaisesti. Aivan. Mä en sano pelata NRiä sitten enää siinä. Ja tiedoksi kaikille, niin minäkään en säilytä rahaa PTV10, että rahan perässä ne ei kannata tulla, mutta jos jaksaa kantaa paljon rautaa, niin siellä on kyllä aika paljon laitteita kannettavaksi. Eihän nykyään käteistä hirveästi, niin kuin, enkä käyttää kortteja aika paljon. Kyllä, siis sanotaanko tuossa nopeasti pystyy laskemaan, niin 10% suurin piirtein maksaa käteensä, että se on pieni. Se on pieni määrä. Ja siis toisaalta se on hyvä, koska molemmat olemme kuitenkin rehellisiä yrittäjiä, eikä pistetä näitä omaan taskuun. Niin se käteinen on kuitenkin, se tuottaa mulle lisää vaivaa. Mun pitää ne sitten käyttää liittämässä pankkiin ja niin edespäin. Eli vaatii multa vähintään yhden ylimääräisen tuommoisen kaupunkireissun sitten, että käyn niitä viemässä. Ja okei, virikesetelit on vähän sama homma. Ne on mulle huonointa valuuttaa, koska niistä lähtee provisiot vielä sitä välistä, ja mä joudun ne itse laskemaan ja lähettämään. Mutta aika moni, kuka saa niitä, semmoinen NS-hupitreenaa, ei välttämättä kävi salilla, jos se ei saisi niitä, koska se saa niin halvalla sen salikortin. Niitä paljonko sitten nöpaut lähtee, montako prosenttia, onko se 2-3? Mikäli sitten välissä ottaa joku firma, joka sen tietenkin pyörittää. No, olisiko se tyyli ehkä joku 3%? Että ei se paljon ole, mutta se on kuitenkin 3%. Esimerkiksi PayPalin maksuista menee kans. Joo. Eli pakissakin 6 € vippi, niin siitä menee 45 senttiä per siirto PayPalin komissioihin. Se on aika paljon siinä. Ja pankki teki niin, että ne ottaa jokaisesta sisään tulevasta maksusta X-summan, niin kuin senttejä. Joo. Eli onko se 1 000 € vai 10 €, niin sama senttimäärä. Ja mä protestoin sinne hirveästi, että mulla tulee tämmöisiä pieniä maksuja paljon. Onko tämä reilua? Niin just. Että te viette prosentuaalisesti pirusti enemmän kuin joku firma, joka tulee 100 000. Niin tämä nyt on tämä. Joo. Uhkasin kaikkea, että mä pankkeen, et tehnyt mitään. Mutta toisaalta nyt kun puhuttiin noista virikeseteleistä ynnä muista, niin kyllä itse jokainen korttitapahtuma, niin niissä on myös niin kuin provisio, mitä se lähtee. Eli loppujen lopuksi en mä tiedä, onko ne virikesetelit niin paljon huonompia kuitenkaan. Koska jokaisesta korttimaksusta lähtee joku tyyliin. Lähtee muistaakseni Visa Electronilla, kun ostaa jonkun patukan, niin se taisi mennä melkein nollilla, jos kate lasketaan. Joo. Ja Esa Electronissa justiin on joku semmoinen, että se oli ihan tolkuttoman surkea se, jos ostaa pienen määrän tai ylipäätänsä, niin ei kannattaisi myydä. Niin sanoit, että ei me myy sulle tuolla kortilla, että hae käteistä, mä en suostuta. Joo, niinpä. Mutta joo. Noita on, mutta siis onhan se otettava huomioon, että jokainen palvelu, niin joku sen on tehnyt ja se on jollekin bisnes, eli sinänsä ihan sama. Mitäs yllättäviä kuluja tulee tuonne salin pyörittämiseen?
paljon. Mitkä on niinku semmoiset, niinku, mitä ei osannut edes ajatella? Yllättäviä kuluja on just ne kulut, mitä mä en osaa nytkään sanoa, vaan ne, mitkä sitten tulee. Ai niin joo. Mutta jos sä nyt ajattelet, että teit salia ja sitten rupesit tekemään sitä, että ei jummeksi mä tämmöistä ajatellut, ei jumme, ja sitten tämä, ja nyt mulla menee 3000 euroa kuukaudessa, mitä mä edes budjetoin. Mm. No siis tietysti kaikki kiinteät kulut, mitä nyt osaa laskeakin, on kaikki, mikä kuluu sillä paperi. Paperit ja aina joku laite hajoo tai sitä joutuu huoltamaan, kaikki siihen liittyvät jutut, mutta semmoisia, mitä oikeasti en niinku älynyt, mitkä tulisi jälkeenpäin, että sä et ole maksanut näitä, niin on esim. Teostomaksut. Koska, se on kyllä perseestä, voi elämä. Mut on, no okei, mä harmittelin sitä aluksi. Mä mietin, ei saakeli, mikä rahamäärä tohonkin menee. Sitten taas mä mietin, entä jos mä en kuuntelisi musiikkisalilla, kuinka ankea sali se olisi. Plus, että joku sen musiikin on tehnyt, ja on hyvä, että niitäkin sitten tuetaan jollain tavalla. Mutta sitä mä sille, mä pitkään keskustelin ihmisen kanssa, mä kysyin, että jos mä soitan sillä Slipknottia, annatteko te ne rahat sille Slipknotille? Ei sitten. Ette anna, te käytätte ne niinku kotimaisen musiikin tukemisen. Mutta sanoin, että entäs mä vittu kuuntelen yhä ainuttakaan suomalaista artistia. Nämä rahat ei tule päätymään millään tavalla kenenkään sen artistin hyödyksi, jota mä kuuntelen, koska suurin osa, 99% on jotain ulkomaalaisia bändejä, mitä sillä soi. Mutta sitten se vaan sanoi, että se on näin, ja piste, maksat, tai sitten sä et kuuntele musiikkia. Mä sanoin, no mä maksan. Joo, ja sitten se, mitä artisti loppujen lopuksi saa, esimerkiksi toi Spotifyn komissio, oliko Lady Gaga sen avautunut siitä, ihan helvetisti kuunteluja. Joo. Ja se oli ihan naurettavia senttejä, mitä se sitten loppujen lopuksi sai, eli se, ne on levyyhtiöt tekee sen diilin, levyyhtiöt tekee Spotifyn kanssa diilin, ja artisti ei hyödy siitä yhtään mitään, artisti hyötyy levyyhtiön kautta, tietenkin ne markkinoista artistia ja kyllä, sitä kautta, mutta tota, kyllä, suoranaisesti niin toi teostokin tuntuu, että se pyörittää omaa toimintaansa. Periaatteessa se itseisarvoa, niin kuin itse riittoinen yritys, joka ottaa teostomaksuja, että pystyy pyörittämään yritystä. Kyllä. Silleen oikeastaan mahan minkään, se on vaan maksettava. Mutta siis se oli semmoinen, mikä tuli yllätyksen, koska mä ostin tämmöisen Spotify-yritysversion, niin mä jotenkin oletin, että no tästä ekstra hinnasta, mitä mä maksan, niin on se, mitä mun mikä pitää. Mikä on yritysversio Spotify? No varmaan olisi semmoinen, että ihmiset luulee, että se toimii pelkästään sillä. Onko se jotenkin ei mitään, vaan se on vaan niin yritysten käyttöön tehtävä maksaa joku tupla määrä. Joo, joo, vähän sama, kuin, sama kuin Helsingissä on asukaspysäköinti, ja jos on A-alue, ja se on AY, se on yritys. Ja. Se oliko se nolla lisää perää? Ihan vaan sen takia, että se on niin. Sä yrityksen käyttöön käytät, sulla on yrityksellä paljon rahaa, niin sä voit maksaa. Joo, täysin sama auto, sama palvelu, sama ihminen, mutta jos sä pistät sen firman nimiin, se tulee nollaperään. Kyllä. Eli täysin älytöntä semmoista teennäistä rahastusta, mikä on, että okei, voidaan ottaa enemmän, niin otetaan enemmän. Mun mielestä Spotify, mä en olisi kuullut mitään yritysversiosta. Joo, on siellä, mä otin sen. Onko se niin, että siinä on tyyli, onko se niin, että siinä on, sä voit jakaa 100 käyttäjälle sen? Ei, se on vaan kalliimpi. Kai se nyt jotakin plussaa, eihän se muuten voi olla mikään. Ei, mutta siis se on varmaan tehty, kun olet henkilökohtaisesti Spotify, että sä oot olevinaan Spotify-sääntöjen mukaan saisi käyttää NS-yritys tai tämmöisen niin liiketoiminnallessa, mutta sitten on yritysversio, mitä sä saat soittaa. Kuka sitä valvoo, ei kukaan. Niin, mutta mä en ole ihan varma, onko mulla enää se vai vaihonko mä sen. Mutta anyways, niin kaikkien tiedoksi, niin jos millään tavalla liiketoimintaasi pyörit tässä, kuuntelet musiikkia, radiota, niin sun täytyy maksaa teostomaksuja. Taksikuskit esimerkiksi joutuu maksamaan teostomaksuja, jos heillä on radio päällä siellä. Siksi monella taksikuskilla on radio kiinni, jos menette. Niin, mutta jos pitää Yleä päällä pelkästään? Tohon mä en osaa sanoa. Se ei ole mainosrahoitteeni ollenkaan. Joo, mutta tohon mä en osaa kyllä sanoa. Mutta esimerkiksi tämmöisen jutun kuulin tästä yhdeltä porvoolaiselta yrittäjältä, että hänellä on ravintola, ja ne kokit, kun oli kuunnellut radiota keittiössä, mikä vaimeasti kuului sinne asiakaspaikoille, ja niin joutuvat maksamaan teostomaksut, vaikka ravintolan niin kuin siellä asiakaspuolella ei ollut yhä ainuttakaan kaiunnita, mutta keittiöstä se ääni kantautui kuitenkin sinne, niin he joutuvat maksamaan. Entäs jos soittaa SoundCloudista tai siis niin kuin copyright-vapaata musiikkia? Tuohon mä en osaa vastata, mutta siinä on myös, että jos sulla on lupa kuunnella jonkun artistin musiikkia, sä voit perustella sen sillä, että sä oot saanut artistilta luvan ja kai se pitää jollain sitten dokumentilla osoittaa. Sanon, mä vaan soitan pelkästään tämän artistin musiikkia, mulla on artistin lupa, te ette voi puuttua siihen. Semmoiset toimii, mutta se on aika työlästä ruveta toi mun Spotify-listan kaikki artistit käymään läpi. Slipknotille soittaa, hello, mistä Slipknot? Can I listen to your music? Niin, tai sitten teosto alkaa tekee niin, että se tulee kahden ihmisen voimin paikalle, jossa ei soiteta musiikkia, pistää
musiikin soimaan, sanoi, että te kuuntelette nyt, te maksatte nyt. Se ei me haluta kuunnella, niin, mutta te kuuntelette. Ja. Tai jos joku työntekijä laulaa Lady Gagan uusista biisiä, jos olisi vaikka teosto. Täällä kuuluu selkeästi entä teosto. Niin, entäs livenä soittaa? Täysin samankuulosta musiikkia, sillä että sitä voisi niin verrata ihan täysin sitä, että se tulee. Niin. No joo, kyllähän näitä maksuja, siis yrittäjiä verätetään kyllä aika paljon. Mutta se on 2000 euroa vuodessa maksaa mun musiikin kuuntelu, nyt uuden salin kanssa. Niin ja näistä teostomaksuja, kun ei ole yksityisellä henkilöllä, niin meillähän valtio keksi Yle-veron. Mm, joka on mun mielestä ihan älytön, koska mä oon viimeksi jotain Ylen kanavaa kattonut joskus ala-asteella tai kuunnellut, niin minkä takia mun pitää maksaa sitä. TV-lupa, maksun, korvike. Mm. Kai se on sen takia, koska kukaan ei kukaan, ja, niin, ja kun televisio käsitteenä on muuttunut niin paljon, että ehkä se on ehkä hyväksyttävääkin, mutta silti mun mielestä pitäisi antaa se mahdollisuus, että mä käytän vaan nettiä, saisinko mä tämmöisen nettiversion veroon, että minä en telkkaria katso. Mm. Tai sanoa, että pistäkää mun taloudesta saakelisen Yleen niin pois. Blokatkaa siltä alueelta, en mä katso sitä. Paljonkohan se on muuten tai se on Helsingissä korkeammin. Okay. Meillähän on kaikki kirkolliset verot muut eri kokoisia, eri kunnissa verot, niin kuntaverot, vai onkohan se sitten Helsingissä eri hintainen vero? Niin, mä en tiedä. Onkohan joku joskus päättänyt asuinpaikkakuntansa katsomalla, että missä on pienin kirkollisvero? Niin, tai missä katsotaan vähintään telkkaria. Joo. Että niin onko siellä vähän pienempi vero niin sitten, tai pitäisikö se ottaa enemmän, koska se katsoi pitäisi, vähän. Niin, pitäisi melkein kompensoida tätä niin sillä, että verottaa sitten niitä kurjia ihmisiä niin lisää vielä, kun eivät katso Ylen kanavia. Mutta nyt PTV2 tulee. Fuck yeah. Ja onko mitään vaikeuksia ollut? Onko se ollut kakistelua vai meneekö niin luonnollisesti nyt tästä vaan eteenpäin? Onko se ollut, kumpi ollut helpompi? Jos poistetaan se, että sä nyt on, ei, ajatellaan niin, että sä et ole nytkään vielä perustanut mitään, vaan sä et kumpikin tehdä omana projektina, kumpi on ollut vaikeampi työstää? Ehdottomasti Helsinki on helpompi, koska siellä tehdään mulle kaikki valmiiksi. Okay. Kaikista iso hommahan, jos aina kun lähdet jotain tekemään, varsinkin rakentamaan tai muuttamaan jotain rakennuksen niin rakennetta, tai perustamaan siihen jonkun uuden liiketoiminnan, mihin kanssa pitää hankkia kaiken maailman luvat, niin se byrokratian määrä ja se paperilappujen määrä. Mä tein tuonne Porvooseen, niin mä joudun rakentamaan ne pukuhuoneet, suihkut, WC:t, ja sitten se tietysti vähän tai tulee vaikeammaksi, kun se tehdään 2 kerrokseen, eli pitää sitten tietää kaikki rakennevahvuudet ja miten se on turvallinen ja pälä, minkälaiset portaat pitää olla, niissäkin on senttimäärällinen, että miten pitkä se askelman pitää olla ja miten korkea se askelma saa olla, minkälaiset kaiteet saa olla, kuinka usein niitä pystyy poikkitukia pitää olla siinä, ja siis on ihan uskomaton määrä sääntöjä turvallisuuden takia. Niin mulla piti olla sen, kun mä sen kopin rakensin, niin mulla piti olla niin kuin ensinnäkin pääsuunnittelija, joka suunnitteli sen, sitten mulla piti olla LVI-vastaava, mulla piti olla IV-vastaava, sitten tietysti pitää se rakennustarkastajan käy useamman kerran siellä hyväksyttämässä niitä eri työvaiheiden aikana, että ne on tehty oikein. Niin sulla pitää olla tyyli 5 ihmistä hyväksymässä niitä asioita, mitä sä teet, kun sä rakennat semmoisen pienen vanerikopin, missä ihmiset käy vaihtamassa niin kuin sukatreenin jälkeen. Suomi on säädösten virallinen maa, mutta tietenkin voidaan tästä positiivinen puoli hakea, että hyvä, että on, mutta kaikella rajansa, koska se on ollut itsekin tekemässä liikkeen, lisäarvoliikkeen kanssa, niin siihen kun sä oot vielä elintarvikeviraston mukaan, sitten se vastaa, älä ala ikinä myymään mitään tuoretavaraa sit salilla. Mä en halua tietää, mitä se vaatii enää. Pistät salaattibaari, niin se on kaikki uusi. Jos siellä on tuore ruokaa, joo, muuttuu ihan täysin. Kyllä. Ja, se on hyvä, mutta tiettyyn pisteeseen asti, mutta siis mulla maksoi ne luvat melkein enemmän siihen koppiin kuin se itse rakentaminen. Siis mulla meni lupia ja piirustuksiin joku 6000 euroa. Mm. Niin paperilappu, että mä saan sen pikku kopin. Okei, se koppi maksoi ehkä joku 10 000, mutta siis kuitenkin, että 60% niin sitä hinnasta niin maksaa saakeliin niin luvat ja lappuset. Että joku kohtuus pitäisi olla, mutta ne on maksettu, ei harmita enää pätkääkään, mutta silloin, kun tiedätkö, en mä osannut laskea eka projektia tehdessä, että tämä paperilappu maksaa 2 500 euroa. Se pääsuunnittelijan lappu, mihin se piirti ruutupaperille, että tämän kokoinen tulee tähän, se maksaa 2 500 euroa, minkä mä olisin voinut itse piirtää 5 minuutissa, jos mä olisin tiennyt, että se on tämmöinen. Mutta kun siinä pitää olla se allekirjoitus. Niin on, heidänkin rahat tehtäviä jollakin tapaa, että silläkin on palkkaa ja se firma laskuttaa. Mutta joo, taisi olla 150 tuntivelaa. Herran jumala, ja millä kompetenssillä? Se oli ainut, ketä mä sain niin nopeasti lyhyellä aikataululla. Ja nykyään kaikki tehdään tietokoneella. Se piirti kaiken käsin lyijykynällä.
ruutupaperille. Mutta siis mä samoin tein annoin fudut sille, kun se lähetti sen ensimmäisen laskun. Mä sanoin, kuinka tämä voi olla mahdollista. Et ymmärrät, että sä piirsit neljön tohon noin ja muutama huoneen sinne sisällä. Se on, joo, ei vaada mitään, se on nyt tehty. Mitä helvetta? Siinä mä sanoin, että selvä, lähetä laskun, mutta sä et tuu ikinä enää jalallakaan mun salille. Ja sitten mä sain yhden friendin, kuka tuli ilmaisiksi tekemään loppuja, jonka mä olisin saanut ihan alusta asti, jos mä olisin älynyt kysyä siitä. Mutta se vaan laittiin jälkeenpäin, että hei, mulla on joskus aikoinaan käytynyt luvat, mä voin tulla siihen, että paljon maksaa. No, lataat vaikka salikorttia, sinä saat se augment. Toi on vähän tommoista, että kun voidaan tehdä, niin sitten tehdään tommosen jekku, että on nyt vaikka tyyppi, joka saa kertoa täällä Porvoossa vaan paljon kelloa, ja joka kerta kun kelloa kysytään, hän saa korvauksen siitä. Kyllä. Sitten jenkin, miksi mun pitää maksaa tässä 10 euroa, kun mä kysyn kello? No, koska tää nyt on näin. Kyllä. Sun pitää, mutta mä voin itsekin katsoa, joo, mutta sun pitää kysyä ja maksaa täältä henkilöltä kysyt ajan, ja se maksaa 10 euroa se ajan kysyminen. Täysin järjetöntä, että siihen se ei millään tapaa se effortti, mitä siihen laitetaan, tai se, siihen maksaa yksinkertaisesti vaan liiketoiminta, kun katsotaan sillä. Kun niitä varmaan vaikka tuota rakennuksia tehdään aika paljon, mutta yleensä varmaan aika könttänä koko suunnittelut, sitten iso niin kauppakeskus on kertalaakin. Kyllä. Et siellä ei käydä joka helvetin koppi sitten erikseen validoimassa. Se on totta, mutta se oli kyllä semmoinen kanssa näitä yllättäviä kuluja, mihin kannattaa sitten varautua, jos lähdette tekemään. Ja sekin tuli yllätyksenä, että mä rupesin toi kesällä tekemään. Ihan kesäkuun lopussa mulla alkoi olemaan kaikki niin kuin paperit nipussa, että nyt nämä pitää vaan hyväksyttää, että mä saan rakennusluvan. Meni ihan viimeisenä päivänä kesäkuuta sen toimistossa sanomaan, että sanoin, että joo, tää kyllä menee nyt syksyyn, että meillä on heinäkuu koko toimisto kiinni. Heinäkuu, mikä on varmasti koko vuoden, tiedätkö, kiireisin rakennuskuukausi. Rakennusvirastossa ei yhden ainuttakaan työntekijää. Miksi vittu te ette pidä sitä vaikka saatana talvella ei, sitä se, lomaa? Ei se, kun se heinäkuu on joka paikassa Suomessa mukamas lomakuukausi. Eli aika monet paikat menee heinäkuussa vähän niin kuin down. Ja en pitää ymmärrä miksi, koska mitä eroa heinäkuussa on se kesäkuuhun tai niin. Tai niin kuin, et voiko niin sitä lomaa pitää 2 viikkoa toin silloin ja tällöin, että siellä saa ne joku duunis? Kyllä, tai niin, miksi ne ei voi vaan porrastaa sitä esiin tuommoisessa virastossa, vaan ne. Mutta sitten mä sanoin, että ymmärrättekö te, että mä maksan vuokraa joka kuukausi tästä mökistä, että tämä ei ole mahdollista, että mä vedän, tiedätkö, konkurssiin ennen kuin mä saan sali auki. Niin onneksi se oli sen verran rento jätkä, niin se. Minä otan tämän sitten nyt heti käsittelyyn. Seuraavana päivänä se on se lappu. Ja mitä se on tehnyt? Se on nopeasti plärännyt läpi, laittanut allekirjoituksen. Ja se sanoi, että no, tässä menee pari kuukautta. Pari kuukautta, kun sä teet on 15 minuutissa? Come on. Se on nämä säädökset ja virastot, ne on Suomessa vähän. Onneksi se itse hirveästi joudu tekemisen, mutta jos joutuu, niin onhan se täysin käsittämätöntä välillä. Mutta siis siitä, että kumpi on vaikeampi, niin Helsingin salimo ei tarvitse yhä ainuttakaan lupalappua. Ainut on terveystarkastus, jonka on jo varannut sinne sitten. Ja ne tulee terveystarkastus? Katsoo siis niinku rakenteet ja muut? Ne haluaa tietää ilmanvaihdon määrän, mikä liittyy myös tuommoiseen sitten niinku asiakkaiden periaatteessa terveyteen. Paljonko on, onko se joku määrätty? Monta kuutiota pitää mieluus vaihtua vai? Porvoossa se meni arvioitujen asiakkaiden yhteismäärän mukaan, eli kuinka paljon siellä on yhteensä. Ja mä en muista, paljon se oli asiakasta kohdissa, sen piti vaihtua, mutta esim. Vantaalla on neliöiden mukaan, eli kuinka monta neliöä salissa, ihan sama vaikka se olisi yksi ihminen, niin se menee neliöiden mukaan, eli silloin se pitää olla aika tehokas. Stadissa mä en itse tiedä, koska mä en itse sitä hoida. No. Eikö tuossa ole vähän epälooginen juttu, että jos me laitetaan parturikampaamo ja lasketaan niiden ihmisten tarvitsemaan määrä versus sali, jos ihmiset tarvitsee happea? Niin. Pelkästään kuntoilemaan enemmän. Eikö se pitäisi olla, onko sekin täysin vain standardi? Se on yksi sama. Ei se on. Onko se porrastettu, että ihminen, joka tekee aktiviteettia, se vaan tiedemme? Kyllä, eli no se niin, on niinku D2 on se säädös, ihme pykälä, ja se koskee nimenomaan liikuntatiloja. Joo, kun eihän se sisähallis, missä juostaa maratonia, niin kellarita happi, jos se menee peruskioskin mukaan. Ei, se kyllä on otettu huomioon, että siellä sitä on niinku tolleen fyysisesti rasitutaan ja hengästytään ja hikoillaan. Niin. Toi Helsinki on silleen kiva, että ne tekee mulle kaiken valmiiksi. Ja ne tekee tietysti kaikki remontit, joten huolehtivat myös kaikista niihin liittyvistä jutuista. Eli minun ei tarvitse tehdä. Ei tarvitse tehdä mitään pelastussuunnitelmaa tai mitään tuommoista, minkä mä joutuisin tekemään, jos mä tekisin remontin sinne. Niin. Siksi se, mikä näissä virastoissa on ilkeätä? No tiedän, montakin, mutta sano sinä. No, niille kun ei voi räjähtää. Mm-hmm.
Niille, jos räjähdät, niin sitten menee vaikeaksi. Sitten menee vaikeaksi, joo. Ja mä olen kerran räjähtänyt. Oh-oh. Ja tuli rakennusvirastosta meidän liikkeeseen, ja meillä oli takahuoneessa, eli kassojen takana meni huone takahuoneessa, missä oli vessa, henkilökunnan vessa. Joo. Ja siellä oli oranssit seinät vessassa. Joo. Jostain syystä aikaisempi firma oli, koska oli ruutulattiakin ollut ennen kuin me tultiin siihen. Joku parturikampamo ollut. Se nainen sanoi mulle, että nämä seinät täällä vessassa ovat epähygienisen väriset. Ei näy, jos on likaantunut tai jotain. Joo, että nämä pitäisi maalata, niin mä taisin sille huutaa sieltä, maalaappa kuule itse, saatana. Että tätä ei maalata sen takia, että se on sen näköinen. Se on hygieninen, yhtä hygieninen mustana ja oranssina. Ja tämä maalaappa kuule itse. Ja ei se kyllä näkynyt sen jälkeen, mutta siis ne on, niille ei saisi, koska ne voi tehdä elämän tosi vaikeaksi. Ja. Niillä on vähän paskamaista joillakin, jos on joku tarve päteen, niin se pääsee tuommoiseen palotarkasta esimerkiksi. Voi olla ihan kyrpä sitten kyllä, kun se rupeaa sille päälle. Sen, mitä opin Porvoon keississä, vaikka se olisi vähän kyrpä se tyyppi, niin nuole persettä niin rajusti kuin ikinä pystyt. On niin mielinkieli, niin se menee helpommin läpi. Se vaan menee. Montako treenihommaa joudut tekemään ihmisen ilmaisen? Ota get huge tosta, ai riitä shredded. Latasi 10 vuodeksi. Tossa pari kuukautta. Mutta ei siis, mä yritin vaan olla semmoinen superystävällinen ja heittää vähän vitsiä ja niin olla niin mielinkieli. Niin, koska se kerran kun sä sanoit, että täällä on kaikki ok, niin sitten ei ole mitään väliä enää. Mutta sitten jos se rupeaa syynäämään siinä vaimolle, meillä oli sama terveystarkastaja, niin vaimo teki ilmeisesti tyyli viikon myöhässä tämän ilmoituksen. Eli se oli aloittanut liiketoiminnan ennen kuin se tarkastus tuli. Niin se sanoi, se sama mulle sanoi, että se nainen on sitten todella niinku ikävä, että se kannattaa varautua. Mulle se oli taas super ystävällinen. Mä taisin olla remonttihommissa ilman paitaa siellä, kun se tuli. Ja sitten olin tosi niinku ystävällinen, niin se oli niinku tosi kiva nainen. Mutta taas, jos sitten olisin ollut vähän kettumainen ja tehnyt ilmoituksen vähän myöhässä, niin sitten olisi voinut olla sille, että se olisi tarttunutkin niihin. Nyt kun sä vaan sanoit, että no täällä on vähän puutteita, mutta hoidathan sä nää myöhemmin. Joo, mä hoidan tää heti huomenna. No hyvä juttu, eiköhän löydä leimapaperi. Mieti, jos ne osa haistaa niistä, että ne kattoo, mä taidan epäillä, että sä vähän feikkaat nyt. Onko sulla joku juttu? Yritätkö sä mielistellä mua? Se on lahjaumakenttä. Yrittäjänä kun toimii, niin semmoinen ärsyttävä juttu on verottajan touhussa se, että arvonlisäverotuksen yhteenvetoilmoitus pitää tehdä, jos myy ulkomaille, pitää palvelua tai jotakin, niin sitten pitää koko kuukausi tehdä se. Oli 1,5 kuukauden päähän, mutta se muutettiin niin, että 20 päivää aikaa tehdä se. Okay. Ja se vaan muutettiin sillä lailla, ilmoitettiin jossakin vero sisäinboxissa jossakin, ja sitten se meni multa ohitte ja se myöhästyi. No. Ja jos se myöhästyy yli 45 päivää, tulee 200 € sakko. Sen jälkeen sieltä tulee lappu, että tarvitaan selvitys tästä myöhästymisestä, että voidaan arvioida, tuleeko sitten tästä sakko. Ja sitten mä annan selvityksen, että tämä palvelu muuttui, tässä on tosiaan, että ei tule koskaan toistumaan. Ne otti sen takaisin ja antoi perusteluksi sen sakon, koska oli myöhässä. Eli ei paljon auttanut. Ei, minkä perustelun mä voin antaa, jos perustelu, että se on myöhässä. Että okei, aikakone meni rikki. Niin, tyyliin. Kuolin ja heräsin viikon päästä niin, omissa hautajaisissa. Niin. Silti se olisi myöhässä. Siitä huolimatta. Se on myöhässä. Jo. Perustelu olla myöhässä, niin mun lakimies sanoi, että se on sen takia, että ihmisillä pitää olla oikeus valittaa. Niin, mutta niitä ei oteta vaan huomioon. Niin jo, silleen, se on täysin teknisesti tehty, niin se on ihan sama, mitä sä sanot, että se kuitenkin tulee. Valtio tarvitsee fyrkkaa. Ja siellä, ja kyllä harmitti maksaa 200 € täysin turhasta. Itse asiassa mä oon kannut sen. Niin. Nyt se tehdään sitten kalenterin kanssa, että sit, kun se tulee se piippa, niin mä juoksen kotiin kesken reeni ja mä teen sen. Ärsyttää tuommoinen vaan. Kyllä, mutta onhan noita joo. Mutta vielä palatakseni Helsingin saliin, niin se on easy biis. Mä kattelen vierestä. Se rakentuu sen. Käärit massit. tulee vaan mieleen, että vaan mut tekee vatanin massikeisari. Se tulee maksamaan mulle aika paljon kyllä, mutta aluksi multa kääritään massit, oikeastaan ihan kaikki massit. Mä tuossa laskin, että ne ei itse tule riittämään nyt, pitää vähän neuvotella lisää rahaa. Mutta sen jälkeen toivon mukaan mä pikkuhiljaa käärin niitä takaisin. Ei millään rakettivauhdilla, mutta toivon mukaan niin vuosien saatossa niin se tulee kääntymään kaikki sitten plussan puolelle. Sehän meillä on vähän ilkeä yrittäjillä se, että ei voi ajatella niin, että nyt mä teen niin paljon bisnes, että mä saan mun verorahani takaisin, koska se mitä enemmän sä teet, sitä enemmän sä maksat. Kyllä. Sä oot loppujen lopuksi ihan törkeästi häviöllä verottaja,
tuhat sinä nolla, se meni siinä. Se on vaan. Mitä kyllä sit... ne syö kaiken sit sieltä, mitä enemmän Suomessa, mitä enemmän teet, sitä enemmän myös menetät. Se vaan on näin. Ja sitten tuossa on vähän ärsyttävää tuossa verottajahommassa, miten se toimii silleen, että jos ne jää sulle pystyyn, joo, saattaa itse kestää aika pitkään ennen kuin sä saat sun fyrkat. Ja loppujen lopuksi lasket sä edes, että saat sä kaikki esim. Alvit ja muut takas. Ootko koskaan laskenut? Se on sun homma kattoa. Niin, jos siellä on joku virhe, niin no ei sinä mitään. Ootapa, kun sä maksat yhdenkin sentin niille liian vähän, niin sulla on tasan joku 3 sekuntia aika maksaa takas, tai sitten tulee taas niin kuin varmaan joku 200 euron sakko. Että se, miten ne joustaa, tai miten me joudutaan joustamaan sinne päin, versus se, miten ne joustaa meitä kohtaan, niin se on niin kuin täysin vääristynyt suhde. Ja muistaakseni taisi olla silleen, että vaimo, se sai parin ensimmäisen yrittäjävuoden jälkeen, se sai 18 000 euron mätkyt. Sillä tulee se kirje kotiin, ja siinä on eräpäivä. Sä maksat nämä 2 kuukauden päästä, piste. Niin kuin, ei ole mitään silleen, että hei, että soita, ne neuvotellaan joku takaisinmaksuaikat vaikka 3 vuoden sisällä. Ei, ne tulee hakemaan sun hevosen ja sun auton tai jotain muuta, jos sä et ole maksanut siihen, koska niillä ei ilmeisesti ole aikaa, vaan tiedätkö, kuunnella ihmisten selityksiä. Joo, mutta, ja plus se, että sillä ne pelaa sen, että ihmiset maksaa, koska niin, se on, sehän on jälkiveroa siitä, että ne pitää huolehtia, että se kanssa saadaan. Sitten, okei, sä lupaat tienata tämän verran, sit tienat enemmän, niin sä sitten maksat myös se. Et jos tienat enemmän, niin sit se on pakko, se on päivämäärät lyöty. Kyllä. Mä sain kerran 30 000 euroa. Se on aika synkkä kirje. Se oli kivan näköinen. Isäkeli, mä en halua saada. Tai olenkin saanut tuommoisia, mutta ne on ollut tiedustettuja laskuja jostain, tiedätkö, palvelun ostamisesta. Joo, mutta oli, niin mullakin, oli mullakin siis, tiesin, että on tulossa. Joo. Joo, mä olin laskenut sen ihan täysin, että mä olin pistänyt sen sivuun vaan sitten. Joo. Ennakkoveroin päästä joka kuukka seittänyt. Siitä mutta huolimatta. Viime vuonna tuli niin, että olin taas täällä, paljonkohan tänä vuonna taas tulee ne mätkyjä, niin katoin vaan sitä lappua sieltä, niin huusin rakkaan, että lähdetäänkö käymään Japanissa. Tuli palautuksia. 10 000 takaisin. Ikinä, enää sen ikinä saanut palautuksia, en yhtäkään kertaa. Mua on jotain pieniä summia, mutta ei ole. Mutta esim. Tämäkin vuosi täysin supermysteeri, kuinka paljon tulee jäämään viiva alle. Mä heitin ihan arviota jonkun summan vaan, ja sanotaanko joskus, en tiedä, syys, loka, marraskuussa voisi ruveta katsomaan ja sitten lyö sitten loppuvuosi maksaa vaikka isompaa siivua sitten, niin kuin, että sen saa parissa erässä maksettua sen sitten. Mut aika kinkkistä tolleen arvioida se, että se pitää pari kertaa vuodessa vähän katsoa ja laskea, että no tuleeko riittämään vai meneekö. Niin ja kirjan pitää, kun sen tekee välitilinpäätöksen, se maksaa. Eli sitten niin, sitä. Kyllä. Ja, mä varmaan saan 5 000 mätkyä tänä vuonna taas sitten, niin viime vuodesta, niin mua vaan ärsyttää, että se maksaa, mutta se on halpaa lainaa. Siinä on paljon korkoa, että se on ihan totta, tottunut ottaa mäiskeitä aina, että aina tulee parroa hanuriin joka joulu alkuun. Ja sitten kun mä saan sen lokakuussa vasta tietää, kun yrittäjät tulee myöhään ja sukunimi on tommoinen, niin sitten tulee lokakuun alussa, mä sanon, voi helvetti, että voisi tulla vähän vaikka kesällä varoitella mua pikkasen. Niinpä. Mutta se on tuossa lainassa vaan huono, että se pitää kerralla maksaa pois, sitä ei saa neuvoteltua 10 vuoden maksuaikaa sitten. Mutta joo, onhan toi koukeroita, mutta loppujen lopuksi niin kaikki on kuitenkin silleen arvioitavissa ja tiedostettavissa, jos vaan sitten jaksaa laskeskella. Et ei nekään ihan niinku syyttä suotta sitten noita laskuja lähettele, mutta ovat kyllä ankaria sen takaisinmaksusuhteen, eli se pitää tapahtua melko ripeästi. Niin, varmaan vero muutenkin noissa rahajutuissa on kierrät veroja, niin se on kiveä kovaa heti. Se on, joo. Mutta ne on ankeita juttuja, mennään siihen, että mitä sit, kun se on. Mitä se Kalevi sinne laatikkoon? Sitten kun tämä nyt on, okei, nyt on sulla on menty tästä eteenpäin X-aikaa, ja sulla on Porvoo ja Helsinki täysin toiminnassa ilman mitään kikkailua. Miten sä meinaat tämän organisoida tämän 2 salin? Kummassa sä oot ja miten sä oot siellä? Et ihmiset varmaan kiinnostaa. Mä tiedän jonkun verran, mutta nyt mä haluan, että sä kerrot muunikin. Jos ne lähtee rullaamaan täysin unelmatahdilla, eli mä saan Porvoon myytyä täyteen, no se on sanotaanko muutama 10 asiakasta tavalle täyteen, mutta kuitenkin, jos senkin saa ihan limittiin, Helsingin salin saa ihan limittiin, että siellä on oikeastaan maksimimäärä kävijöitä, niin sitten mä en välttämättä ole kummallakaan salilla enää hommissa. Mulla on työntekijä nyt toiseen, ja jos se rupeaa tuottamaan niin hyvin, niin mä otan vaimon kanssa siihen hommiin, mikä menee toiseen respaan. Ja mä itse hengailen molemmilla saleilla, mutta en ole töissä siellä. Eli treenailen toisella salilla ja käyn toisella salilla ja menen joskus hengailemaan toiselle salille. Ja menen vaikka otan läppäriä ja menen sinne vaikka tekemään jotain. Ja itse keskittyisin enemmän somehommiin, koska siinä on tulevaisuus ja verkkokauppaa ja tommosen. Koska sitten jos on liikaa häpeninkiä, niin sitten se vähän jää toi somehomma pois, mikä on tosi huono juttu sitten näkyvyyden. Ja se on niin ihan mieletön ero siinä, että jos mä en tee vaikka YouTube-videoita kuukauteen,
niin esim. Verkkokauppojen ostossa, niin ihan mieletön romahdus tapahtui. Kun mä teen pari videoa taas, missä on ihan niin kuin nopea logo ja lukee joku, että hei, käytä tätä koodia, saat alennusta, niin sitten kun katsot sähköpostia, ding, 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 ding. Joo, ja siinäkin on se hieno raja, että mikä on liikaa. Niin jo, kyllä, mutta semmoinen, sanotaanko, mun tavoite on se, että jossain vaiheessa olisi kerta viikkoon tulee joku video, ja aina olisi jotain projekteja. Joskus on vaikka voimaprojekti, joskus on salin perustamisprojekti, joskus on vaikka kisadiettiprojekti tai huvikseen dietti, kuinka kireeksi pääsee huvikseen diettaamalla ja tämmöisiä. Yrittää keksiä jotain. Ja siis tietysti välillä voi laittaa ihan Jonnin Joutavia semmoisia niinku, niin, Kalevi-videoita vaikka. Ei ole Jonnin Joutavia Kalevi-videoita. Mutta silleen pyrkii pitämään se monipuolisena. Mä pyrin himmaamaan vähän, että mä en aina ole tekemässä jotakin, mutta... sä tuotat aika vauhdilla. Aika vauhdilla, mutta sit taas jos se oikein on... Niin mä en näe sitäkään ongelmaa, että jos sitä tulee aika useammasta formaatissa, onko se sitten, kun ei ole pakko katsoa, niin onko sillä sitten haittaa periaatteessa? Mä oon vähän puntarannut sitä, että pitäisikö pitää tauko, olla hiljaa, eikä tehdä mitään, kiinnostaisiko ihmisiä enemmän, vai annanko mennä samaa vauhtia, keksin uuden näitä podcasteja, on siimi, on treenivideoita... Ja annan mennä, ja ne, jotka katsoo, kiinnostuu, saavat ainakin materiaalia. Joo, kyllä vai mä sanoisin, sitten... että jatka samaa tahtia. Mä oon katsonut noita monia jenkkitubettajia ja noita. Niin... Ne tekee joka toinen päivä tai päivä. Joku jujimufu, mitä on seurannut. No, okei, sieltä on alkanut tulla niin paljon videoita, että mä en kerkeä katsomaan niitä. Mutta siis mä uskon, että se volyymi on se, mikä toimii. Ja senkin videokatselumääriä, niin ei ne ole ihan hirveätä verrattuna, että silloin tyyli joku... kyllä miljoona seuraajaa, niin entä videota katsotaan loppujen lopuksi siihen näen paljon. Mutta jengi dikkaa, että sitä tulee, ne tosi fanit, ne katsoo kaikki videot, ja ne ketä ei kiinnosta niin paljon, niin ne katsoo aina silloin, kun ne kerkee, niin jonkun video sieltä. Eli ei se välttämättä ole se, kuinka paljon se yksi video saa katselukertoja, vaan sitten se loppujen lopuksi, kun sä lasket sen volyymin tuoman katselukertojen määrän, niin se onkin paljon enemmän versus, että sekin kerran viikkoon video, mitä katsotaan paljon, versus, että teet 2-3 videoa, mitä katsotaan, 30% vaikka vähemmän, mutta se kokonaislaskettu määrä on taas paljon isompi. Ja sitten kun mä oon kova innoittaja, mulla on ollut Joe Roganin podcastinsa kanssa, niin aika pirumoista tahtia se tekee, koska silloin numero, mikähän se numero, 600. Okay. Ja se on aikamata podcastia. Jos siinä niin se, on leukapumpissa kyllä. Joo, niin ja jos näistä nämä tuottaisi rahaa tarpeeksi, että itse tämä touhu, mä tekisin semmoisen studion, mikä silloin. Mulla olisi vakio mesta, mihin voisi ihmisiä jossakin hyvässä paikassa. Sisustaisin sen, tekisin podcasteja siellä, mutta koska se ei ole niin kuin kustannustehokasta ja kannattavaa, niin sitten tehdään näin. Kyllä, ja tämä toimii. Tämä ehkä voi toimia semmoisena mukavana vaihtelunakin, esim. Jos nyt rupeaa tulemaan videon kerran. Siellä on aina vähän eri tausta, vähän eri sohva. Niin. Vähän näkee, että no minkälainen se Halmon olohuone ja minkälainen Vatasen keittiö ja minkälainen on Nyssöllä sohve. Ja tommoinen, että se kuitenkin vaihtuu pikkasen maisemankin sinne. Mä uskon, että se voi tuoda vaan hyvää vaihtelua, koska on hyvä kuva, on hyvä ääni, mikä on kaikista tärkeä. Niin loppujen lopuksi on sillä taustalla niin paljon väliä. Ei, siinä ehkä se olisi sellainen kiva päämaja olla, että siellä tekisi nämä ja sitten luonnollisesti kun mä teen esimerkiksi pakko tuossa normaalit podcastit sama paikkaan Allun kanssa, ja mun striimit on taas samassa paikassa, mutta sitten tämä, että näiden kanssa lähtee, niin mä voisin silti liikkua edelleen, ja jos joku on, että tuutko välillä Helsinkiin tehdään siellä, niin oli semmoinen idea, että aikanaan mä menisin pistää studiota pystyyn, mutta sitten mä laskin kuitenkin sen, että 50 tunti käydä makitolla kuvaamassa, ja mä kuvaan noin 10 kuvausta kuukaudessa 500 € se vuokra ja se sijoitus ei tule kohtaamaan silti, että kun valokuvaustudiossa kun lähtee tekemään, niin vaatii sitä tilaa vähän. Kyllä. Eli ylöspäin, sivuille eteenpäin, pitää olla pirusti tilaa. Niinpä. Kalevi, mitäs sinä, mitäs tarvitsetko tilaa paljon? Aha, sä olet vähän ujo tässä. Ei halunnut sanoa mitään. Ei mitään. Eli sä et aio roikkua salilla niin kuin töissä ollenkaan sitten? Jos mä saan niin hyvin sen rullaamaan, niin siinä ei ole mitään siinä respa-hommassa vikaa, että se on kivaa, koska se on vaan semmoista hengäilyä ja ihmettelyä, mutta jos saisi sen verran hyvin sitten rullaamaan, että pystyy palkkaamaan pari ihmistä siihen, niin mieluummin mä sitten, koska mä näen paljon tuossa somehommassakin potentiaalia, että jos siihen sitten jaksaisi hypätä kunnolla ja panostaa siihen, niin koska siitä se kaikki on alun perin lähtenytkin. Niin, panosta siihen sitten. Mä muistan tuon sun kellon, joka on paljon isomman näköinen tässä, kun tämä isompi kuin se on. Samo kaikki pienenee. Kalevi isonee videolla, toi pieneni. Näin ensimmäisen kerran, mitä suhun törmäsin, sä olit kommentoinut Petteri ja muu jotakin treeniä tai videoita. Olinko mä kommentoinut kiltisti vai romasti? Ei vaan verran siihen, että ei kannata tehdä niin kuin
välttämättä niin, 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 että kopioida suoraan. Aivan. Niin tuosta muistan tuon kellon, ja tästä se lähti se, että... Mutta joo, ehdottomasti haluaisin enemmän panostaa tuohon somehommaan, ja tietysti olla molemmilla saleilla läsnä, koska se on jollain tavalla kuitenkin brändätty meikäläiseen, ja varmaan joidenkin ihmiset on kiva, sit, ketkä on seurannut pitkään, niin sitten aina vaikka tulla paiskaamaan kättä, niin haluaisin kuitenkin sitten, että päivittäin jommalla kummalla salilla on sitten läsnä, varsinkin sitten ruuhka-aikaan tai respa auki ollessa, milloin siellä on enemmän porukkaa, niin tulla ihmettelemään. Ja mikä sen mukavampaa, jos ei ole mihinkään sidottu, mihinkään kelloaikaan, niin miettii aamulla, että missäkään sitä tekisi reeniä, ja kysyisikö jonkun mukaan sinne ja niin edespäin. Mutta se olisi se ultimate goal nyt näiden kahden salin suhteen, mutta sittenhän super ultimate goal on, että niitä saleja olisi ehkä jossain muuallakin, jos tuo Helsingin sali näyttää suuntaan, että sillä on kysyntää, mutta jos se on vähän nihkeä, niin sitten voi olla hyvin, että tyydyn loppuelämäksi niin kahden salin pyörittämiseen, yritän saada niitä rullaan. Niin ja Helsingissä kun ollaan, niin siellä on myös optio, että pitää Porvoon alkuperäisenä Helsingissä vaan isompaan paikkaan enemmän. Siellä kuitenkin, onko siellä yhtään se ketjusalia? Mutta jos eliksi jättä näytää pois satsit ja muut, mikään iso sali ei ole lähtenyt tekemään toista, vaan ne on kasvattanut olemassa olevaa. Ei niin. Powerfittikään ole mihinkään muualle mennyt. Ei, mutta se näin sanotaan. Mietti, joo. Mutta sillä, että on vuosia toimia. Voimalaitos 2. Voimalaitos 2, joo. Se on 2, joo. Ne sai piru hyvän paikan, vaikka se huonosti lokaatio on, mutta siellä on tilaa. Joo. Varmaan tilavimpia Suomessa. Joo, kyllä. Mä en ole itse käynyt, mutta olisi kiva joskus käydä siellä. Käydä jumpalla. Pitäisikö meidän joskus mennä tuota käymään? Pitäisi, joo. Me päästään sinne sitten videoidaan, niin joo. Ilmatteeksi. Joo, olisi ihan kiva käydä vähän saliturismia harrastamassa. Ja sekin aika paljon ollut silleen tapetilla, nähnyt paljon videoilla, mutta en ole itse sitä koskaan päässyt silleen kokemaan. Löttiöselle terveisiä. Siellä vaimolaitoksella Merihaassa on urheilujuhlan tuntua, koska me sinne kävellään sählykenttien läpi, ja se haisee, ja siellä kuuluu se kvink, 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 kvink. Ja siellä haisee semmoisen, joo, haisee jumppasalille. Tulee traumaattiset muistot yläasteella mieleen, kun pakotettiin verkkareihin. Ja meidän pitää reenata siellä selkeä, koska siellä on ehkä Suomen paras tuettu teetanko. Okei. Okay. Se joustaa alhaan, se tekee, että se on tosi, se on veikeä hyvä. Sitten mä haluan kokea sen. Joo, se käydään tuota siellä, ja se on myös siitä jotakin Hammerin kopiomerkki. GBF taitaa olla, Kym Production Finland, sen verran on seurannut. Niin. Se on hurja hyvä vekotin. Hei Kalevi, älä puhu siihen mikrofoniin. Älä tuli se sekin. Niin. Muuten kuule kohta, no okei, mä saan hirveästi kissakatsojia tai kissaihmisiä. Joo. Kissa-ihmiset on outoja, mä oon sanonut joskus. Vatanen ei ole outo, mutta kissa-ihmiset lähtökohtaisesti on outoja. Ja varsinkin, kello on tosi paljon kissoja, no, joku 5 kissaa, niin se on silleen... Se joku vika on ihmisessä. Mä en tiedä, haluaisin tutustua siihen tämän tarkemmin, että sulla on varmaan aika paljon jotain luurankaa kaapissa. Mutta BTV-kymi siis laajenee, ei laajene, vaan tuplantuu, multiploituu, ole usea, voisi sanoa näin. Joo, kyllä. Jännityksellä jäämme seuraamaan. Koska näitä ei voi ennustaa kuinka käy, niin nämä pitää selvittää kokeilemalla. Ja tietysti luotto pitää olla kovaa siihen, ettei tarvi yöunia nyt menettää, mutta toivotan parasta, mutta pelätään pahinta. No en mä usko, että se aika huonosti tulee käymään. Ja minäkin saan siitä semmoisen kiva juttu, että mä pääsen tekemään taas yhdelle lisäsalille videoita. Hyvä. Ja hyvä. Voi olla. No okei, stillikuvauksia se ei tule sopimaan korkeuden takia. Joo. Ainakaan niin kuin kunnolla tekemään. Se on parempi Porvoa ehkä paukuttaa, mutta videot niin tulee olemaan tosi kiva tehdä taas yhdellä uudella salilla. Joo. Niitä videoita, semmoinen sali, että mun ei tarvi miettiä, onko tämä ok täällä kuvat. Se on erittäin ok. Olen kerran kuule yrittänyt Eliksiälle päästä kuvaamaan Virmojen Annan kanssa ja kuule, kyllä oli vaikeeta. Onko se sen takia, että muut asiakkaat voivat tuntea sen sitten? Ei vaan se, niiden byrokratia oli käsittämätöntä paskaa. Että ota tähän yhteyttä, hän nyt ottaa tuohon ja tuo kertoo meidän koordinaattoria. Se tulee sitten siihen kellon aikaan siihen niin varmistamaan sen, että pääst, eikä ne tullut koskaan. Me seistiin siellä kameraa ja Annan kanssa siellä. Et soiteltiin. No se on nyt palaveri, siis se pääsee. Niin me sovittiin, että me tullaan tänne kuvaamaan. Lol. Jos lähdettiin helvettiin sieltä, että ei se... Raskasta. Joo. Tosi outoa, en ymmärrä mikä voi olla funktio saliyrittäjällä, kun ei halua, että ne salille tullaan kuvaamaan varsin tunnettua jotain. Se oli vielä fastin brändi. Niin, todella outoa, koska mä jopa voisin välillä maksaa, että joku tulee kuvaamaan sinne jonkun hyvän videon. Että kun mä näen siitä, että
ihmiset tunnistaa tämän salin, se pysyy taas ihmisten mielessä ja niin päin. Mun piti tästä sanoa sulla aikaisemmin, kun tämä on, mä en jaksa tässä mistään Jonnesta puhua, mutta tämä on niin paras juttu. Mä kuulemma maksan sulle, että sä tuot mun videolle reinaamaan. Niin. Ja tota, mä haluaisin nyt, että sä oot hiljaa siitä summasta, että vaan, älä kerro kellekään. Se on iso summa, mitä mä käärin joka kerta siitä. Aivan. Niin just. Siivun päätä. Tota, että joo. Joku vielä luulee, että tässä lajin sisällä liikkuisi tuommoista outoa niin kuin hinnoittelua. Että joku, kyllä tässä kaikki ymmärtää näkyvyyden ja yhteisen tekemisen ja imagollisen arvon asioilla. Että ei tässä aina rahaa tarvitse liikkua. Ei. Mikellähän tämä maksaa, kun se joutuu tänne ajamaan ja, niin. Ja liikkumaan. Mutta joo, ei kyllä tota, mieluusti aina kaikissa mukava. Ja plus, että näissä on tämmönen, myös tämmöinen sosiaalinen tapahtuma, myös näkee kaveria, niin kaikin puolin oikein mukava osallistua kaikkeen. Ja te katsojat, saatte näistä aina kaikkea kivaa matskuja joskus, pois ilmasta tietoa. Ja kun te katsotte näitä, tätäkin video katsotaan sen verran, että bensarahat sai maksettua tästä kyllä. Mm. Onko sulla markkinointi YouTubessa? Oh. Pitäisikö munkin laittaa? Mä kuulen yllätyä, mä pistin sen vasta kuukausi sitten. Joo. Onko se suurin piirtein, voiko laskea, että euro per 1000 katselukertaa, about? Mun pitää katsoa, mitä se tekee, mutta se riippuu hirveästi se sisällöntuottajan statuksesta. Joo. Eli se joillakin on tosi korkea, mutta tota, nyt jos mä teen jonkun videon, esimerkiksi PTV-kymin video Matias Niemen kanssa, niin siis se on se pensat maksettu ja ylikin. Mm. Eli se jo käytännössä tuotti. Aivan. Mutta ei siis, älkää pelätkö, ei kukaan rikastu, mutta mä tein tämän vasta siis vuosia on kuvannut ilman yhtäkään. Joo. Meidän Mikan kanssa oli joskus niitä, mutta vuosia sen takia, että musiikit mikrofonissa ottaa musiikit salilla ja se tulee, mutta se on selvis mulle, että ei vaikka PTV 10 soi kovaa, niin jostain syystä toi ei napannut niitä enää. Okay. Niin ongelma on se, että ACD sitä soi, niin menee muteksi koko video. Joo. Niin sit se ei kävikin. Mä ajattelin, että no piru vie, että mun ei tarvikaan joka videon etsiä musiikkia, laittaa musiikkia. Mä oon tehnyt niitä niin paljon. Mm. Että aina kun mä kyykkään, niin mulla on iskelmä aina, koska mä en ajatellut, että mä voin tätä kun pistää, kun tää soi ACD, siis tässä kuuluu mitään. Joo. Niin tota, nyt on huomannut, että okei, se kannattaa tehdä se ja siitä, eihän se mitään isoja euroja ole, mutta se on semmoinen, että ostan tämän härpäkkeen, niin kolmella videolla tämä 27 euron härpäkkeen maksettiin pois. Niin just. Kyllä, ja se kai riippuu tosi paljon. Mä katsoin yhden tubettajan, missä kävin näitä tuloja läpi, se riippuu tyyliin kelloajasta ja päivästä ja kaikesta niin kuin YouTube jostain ihme kursseista, että kuinka paljon sä hyödyt siitä, mutta se voi olla suurin piirtein, jos jonkun noin summan haluaa, niin mun mielestä taisi olla, että 1000 katselua. Ege. Se on joissakin, toi aikanaan toi Epic Mealtime, sehän on muuten, ne aloitti tekemään sen, niin jossakin vaiheessa, en tiedä, 25 tonnia viikko. Okei, mutta niillähän on miljoonia katsojia. Joo, niillä on 10 miljoonaa, siellä tulee aika paljon jo. Ja, ja sitten taas täytyy sanoa eilisestä striimistä, että se oli hauskin, että minä sain, kun YouTubessa voi lahjoittaa nykyään superchat, jos on, niin sain tällä kommentilla julkisesti siinä, tosi paska striimi, 10,99 € lahjoitus. Okay. Mun mielestä oli ehkä paras heitteri ikinä, koska se myös jututkin oli semmoista, että se ei tykännyt. Joo. Tämä oli niin paska, tästä pitää jo oikeasti maksaa, että kuin sä voit suoltaa noin se paska. Ja YouTuben komissiot, miten ottaa välistä vähän törkeet, ne on jotenkin yli 50%. Mun mielestä taitaa olla, onko 50 jopa? Joo, ihan härski provisio, mikä siitä menee. Se on törkeä. Twitchi ei ota muistaakseni läheskään niin paljon, mutta joo. Taas mä oon verrannut ja nähnyt vitsin sen eron, niin en ymmärrä, miksi sinne kukaan podi-ihminen meistä tekee podi-juttuja ikinä. Hirveä homma kasvattaa yleisö sinne. Niin ja miksi? Lähes sä Twitchiin, sulla on YouTube jo, 15 000 tilaajaa, miksi? Mitä järkeä? Kai sen, että jos pidemmällä tähtäimellä jollain tavalla miettii noita lahjoituksia, ja kai siellä on vähän anteliaampaa, se kulttuuri voi olla siellä vähän erilainen, että jos sä pitkällä tavoittelet, että 5 vuoden päästä mulla on siellä kunnon potti, ja sit ehkä sitä kautta mä saan huomattavasti enemmän. Niin... No, itse asiassa voisit saada esimerkiksi se, että sä tekisit ilman paitaa, ja ei siis mitenkään, koska niitä säännöt on, mutta mä sain yhteen striimiin lahjoituksen Tanskasta, että hän piti minua lihaksikkaana ja komeana.
Ne on pervoja liikkeellä. Niin, niin ne voi olla, että ne heittelee ulkomaiset. Kyllä, eli jos sä olisit ilman paitaa siinä ja tekisit sen mahdollisimman näyttävän näköisesti hyvällä maulla, niin se saattaisi olla niin, että nämä alkaa seuraamaan tämmöistä vähän, jotka lähettelee sähköpostia, että mä maksan tämän verran poseraat vitu kuvis. Saattaisi sitä kautta tulla, koska naisethan saa paljon sen takia, että ne on tissivako näkyy. Niin jo. Mutta nykyään Twitchissä on tosi tiukat säännöt. Siellä on muuttunut nyt vähän aikaa vielä tiukemmiksi. Eli jos paitakin lähtee, niin se on heti varoitus. Miten voi varoitus tulla, jos paita lähtee? Se on, sä saat näyttää tyyli vatsalihaksia. Joo. Ja saat näyttää vaikka reisiä sillä, että sä käärit lahetta ylöspäin. Mutta sitten jos lähtee vaate pois tai housut pois, ja vaikka jos bokserit, niin se nähdään niinku erottisena. Voi Jeesus. Eli nyt Jukkahan on vissiin saanut 2 kertaa meidän takia varoituksen. Ja 3:nnesta lähtee kanava kiinni, koska me ollaan Timon kanssa oltu siellä. Aina on joku ollut tyyli kuin reisiposeeraus siellä. Niin... Sitten on vähän ilkeä, että tehän voitte sapotoida se. Niin, ja siis me ollaan täysin vahingossa tehty se, mutta viimeksi kun mentiin sinne, niin sitten käytiin tarkasti läpi säännöt, ennen kuin laitettiin kamera päälle. Mikä on tietysti hyvä, koska nämä oli meidän puolella ihan täysin vahinkoja vaan, että innostuttiin. Joo, mietipä Allun ja mun podcastin juttuja pistää vitsiin. 2 sekuntia mä lennetään ulos sieltä. Joo, se voi olla. Mun mielestä silleen niin semi-härskeä voi puhua, mutta mikään niin vissiin laittomista asioista puhuminen on niin kuin ehdoton. No mikä on laitonta täällä ja mikä on laitonta siellä. Niin. Jenkeissä on laitettu eri asia kuin meillä. Niin on kyllä. Ja minkä lakien mukaan se menee sitten, se ei voi mennä paikallisesti. Että meillä, on täällä, Pakistanissa ihan laillista niin kuin harrastaa seksiä vuohien kanssa, mutta... Ihan. Meidän Twitchissä saa näkyä, mutta sitten se ulkomailla... Se on Suomessakin laillista. No on joo, täälläkin. Se on todella niin kuin häirintynyt. Et se ei ole kielletty vetää eläimen kanssa tuolla noin. No. Okay. Niin, jos sika tulee sun pihamaalle, sulla on takapesävät ampua sen. Niin, kyllä. Funny laws, vanhoja lakeja vielä, että joo. Possu tulee kävelemään tuonne, se voi ampua. Ja taitaa olla kissoillekin, en tiedä onko kaikille eläimille, että sun pihalla niin sä voit kokea sen sitten täysin niin kuin asiattomana. Miksei ihmistä saa sitä ampua, jos se tulee sun pihalle? Jenkeissä tähän oli menossa, että Jenkeissä on vanha laki. Jos sä näet 5 intiaania yhdessä, niin se on sotajoukko. Ja sä voit ne. Aika karvo. Ja siinä ei auta mikään, että tuomari sanoo, että hei ihan oikeasti, nämä jätkät oli siis bisnesmiehiä, ne on jo intiaani perään. Joo, mutta koska tässä lukee, no ei me voida tuomita sinua. Sulla on oikeus ampua se porukka. Kyllä. Ikävä olisi, jos sulla olisi 5-henkinen intiani perhe, niin aina joku. Joo, ei. Pertti, sinä jäät kotiin. Isä, minäkin haluan tulla kirkkoon. Et tule tänään. 10 metrin päässä pitää. Aika karu. No toivottavasti noista päästään pikkuhiljaa eroon. Vähän modernin. Menkää ihmiset katsomaan Funny Laws. .com taisi olla, mikä se on. Siellä on Jenkkien eri osavaltioiden typeriä. Että sä meet tästä osavaltiosta toiseen, niin sitten yhtäkkiä on eri lait, mitkä pätee siellä. Että. Se on aika vaarallistakin silleen, että jos sä et ihan sitten käsitä, että sä nyt menit vaan naapurissa käymään, mutta siellä onkin joku aseen kantaminen tyyliin todella vakava rikos. Niin. Joo, ja kaiken näköistä voi olla ihan täysin niin seksuaaliseen toimintaan liittyviä juttuja, ja teksasi eri, kun sä meet raja ylitte, niin, niin totta, se on täysin muuta. Hullun kurista. Paljonkohan meillä kello tässä on mennyt? Osaanko se katsoa tonne? Saanko mä mennä katsoa ihan lähellä? Time, paljonko, jos tunti kun on saatu ylittää, niin kaikki on ihan fine. Missä näkyy? Vasen ylhäällä taitaa olla, eikö alhaalla? Kellonaika. Ja tässä on niinku, no toi nyt ei pidä paikkaa, jos se näyttää, että se olisi 21 tuntia. Se ei voi pidä paikkaa. Sun pitää mikä tulla katsoa. Se on liikaa. Onko se liikaa? Ei ole liikaa. Oh. 21 minuuttia, 21, 24, 1/2, 1/2. Onko nää? Kyllä. Aika monta tuntia. Onko mennyt jo puolitoista? Ei ihan. Mä muuten, nyt täytyy sanoa, että pitää nolla tässä. Joo. Kyllä me varmaan oltaisiin aika kauan oltu jo. Käytiin PTV-kymmen läpi, mitäs me seuraavaksi tehdään? Hei, koska sä tulet sen mopon kanssa kuvauksiin? Heti kun sä sanot, että mun pitää tulla. Mä odotin, että sä sanot, että se on kunnossa. Se on melkein kunnossa. No niin, sitten pitää ottaa, että se on kunnossa. Joo. Se, no siis kyllä se nyttenkin on, mutta siihen pitäisi ehkä tehdä vähän erilainen penkki vaan, että mä olisin itse tyytyväinen, mutta ei tuossa nykyissäkään niin kuvaus mielessä mitään vikaa. Niin, no sitten me katsotaan, miten on ensi viikolla. Kaikki käy. Ja kuten sanoin, tosi vammainen aika, koska aurinko nousee nykyään, kohta se nousee, se pysyy ylhäällä. Kaikki käy. Sitten mä katson ensi viikolla kelit,
että meillä on clear sky, joo, aamu, aurinko nousee, sopiva aika, mennään sinne kalastamaan yhteen kohtaan, kyllä, kuvaamaan se. Onnistu, olen imus. Ihan kiva lähteäkin aamu hämärällä moottoripyörällä tyhjällä moottoritiellä. Ei varmasti ole kukaan tutkaamassa. Saatan tulla hyvin nopeasti. No sitten tulet. En tule. Älä tule. Älä joutusti mukaan. Älä kaahaa, koska se on kielletty suomalaisille. Joo. Monta kertaa mä oon kaahannut striimeissä, kun mä oon ajanut tuolla. Varmaan pohti. Ei ole kellään todistaja äänestä. Ei ole niin äänestä, voi päätellä, menikö mä oikeasti, valehteliks mä. Kytkin pohjassa ja kaasu. Niin, nyt menee luja, ainakin 300 meni tässä. Sitten näkyy takaikkyistä, kun kävelee. Ei, hei, kai me pistetään kuule pakettiin meidän striimit, ei kun meidän podcast tällä kertaa. Ihmiset, katsokaa ne aikaisemmakin. Niin, katsokaa nyt hyvänä aika. Tämä toinen kuvalla, ei kun kolmas kuvalla, Mikan kanssa tehty joskus aikanaan kanssa kuvalla. Niin. This is the third one. Ja hei, sitten... tiedättekö, voi vitsi, kun meillä on ne kysymykset käymättä. No, ikäisiä kysymyksiä. On. Onko se luvannut vasta? En. No on. No mitä siellä on? Kysy sitten. Mehän voidaan tosi nopeasti käydä. Käydään läpi. Otetaan nämä siis. Näitä on varmaan tullut lisää, mutta nyt mä otin muutamasta screenshotin tuonne talteen, että me voidaan näin käydä. Kaikki, mitkä on tullut sen jälkeen, niin olitte liian hitaita. Olette myöhässä, liian hitaita. Mitä siellä on? Mitä tähdellistä? Tässä, no, Mr. Mikko Konna kysyy, että nyt kun tässä ollaan kuitenkin jonkin aikaa yrityshommia tehty, sinä pidempään, minä vähän vähempään, niin sitten jos jotain neuvoja pitäisi sit sanoa sille nuorelle Mikelle tai Joelille, kuka silloin päätti lähteä yrittäjäksi, niin mitä tekisit eri tavalla? Vai tekisitkö jotain eri tavalla pakkotoiston suhteen? Jotain juttuja, mitä olet tässä ajan saatossa tehnyt, mitä tekisit toisinpäin? On varmaan jotain juttuja, mikä on jäänyt sille. Joo, jos pakkotoiston mietin vain siis ihan niin kuin yrittämistä. No, mä olisin varmaan aikaisemmin alkanut vielä kuvailemaan ja tekemään mediatuotantoa. Aivan. Ehkä se olisi pitänyt aloittaa aikaisemmin. Onko jotain juttuja, minkä olet tehnyt, mikä olisi kannattanut jättää tekemättä? Jonkun ihmisen kanssa vaikka toimiminen tai ette välttämättä olisi hänen kanssa tehnyt sitten? Kyllä, Virtamojonin kanssa olisi voinut pistää. En mä opin siitäkin. Kaikesta oppii. Ehkä nämä on just semmoisia, että osaa virheitäkään ei halus poistaa, niin, koska niistä on oppinut. Mutta jos olisi tiennyt ne virheet jo entuudestaan. Kyllä mä tiesinkin, mutta uskoisin siinä, että toisiaan opin kyllä kantapäin kautta, että jotkut on vaan siis niin kuin koiria. Joo. Kyllä. Ja pitää sanoa tuosta omalle kohdalle, niin tosi vaikea. Ei ole tehnyt mitään isoa mokaa, minkä haluaisi peruuttaa. Niin sanotaanko just silleen, niin mikäkin tuossa tuumista, niistä on oppinut kaikista ja osaa olla ehkä varovaisempi ja fiksumpi jatkossa. Niin aika harvaa asiaa elämässäni lähtisin muuttamaan, koska ne on tietysti muokannut siihen nykyiseen malliin. Ja luultavasti ne virheet sitten tekisi myöhemmin, jos niitä joskus aikaisemmin olisi tehnyt, niin ehkä ne odottaisi tulevaisuudessa niiden tekemistä. Ja sitten jos kaikki on hyvin nyt, niin miksi haluaisi ottaa riskejä ja muuttaa menneisyydessä jotakin, koska kyllähän mäkin hyvin mielelläni pyyhkisin mun aikaisemman parisuhteen mun elämästä ja muistosta pois, mutta mä oon siksi tässä nyt, että sekin tapahtuu. Se kaikki ajaa johtaa johonkin. Kyllä, joten yhteinen vastaus ei oikeastaan muutettaisi mitään. Okei. Yrittäjyys on koko päivässä työtä ja monet stressaavat eikä saa öitä nukuttua varsinkaan yrittäjyyden alkuvaiheessa. Miten, mikä sinulla? Oliko öitä, mitä olet joskus valvonut, että miettinyt, mitenköhän tässä tulee käymään? Ei, mulla on sikäli poikkeuksellinen tämä yritys. Mä jouduin tekemään yrityksen pyörittämään rahaliikennettä, koska mä en voi ottaa sisään rahaa ilman kirjanpitoa, niin mä tein vaan sen takia, että pakko tuottaa rahaa ja sen jälkeen se vaan on ollut väline mulla yritys vaan, että se pyörittää sen rahan virallista tietä, että mä en voi ottaa mainostuloja sisään eikä mitään tehdä töitä maksamatta veroja siitä ja sitten se on yritystoimintaa. Eli mä oon ollut hyvin, hyvin ressityn ihminen vuodesta 2003 lähti. Ei koskaan mikään sivun päivitys tai joku tommonen stressannut, entä jos tää menee reisille? Ei, me backupit nykyaikaa, ei mitään ongelmat. Nytkin pitäisi vaihtaa Xenforo 2, mikä on täysin alusta uusi. Okay. Niin on siellä semmoinen pieni, että mun stressi, että helvetti on 2 tuntia alhaalla. Niin joka on täysin ymmärrettävää, kauppa onkin 2 tuntia, niin ketä kiinnostaa. Niinpä, okei. Okay. No tietysti mulla voi, no ensimmäisen salin suhteen oli, kun se oli hyppy tuntemattomaan ja siihen kuitenkin ainakin siihen aikaan ne tuntui joutu laittamaan tosi paljon rahaa kiinni, niin silloin kun sulla on täysin hyppy tuntemattomaan, niin totta kai se jännittää, koska sä et tiedä, että tuleeko sulle vaikka 5 asiakasta vai tuleeko sulle 500 asiakasta, jos siihen on kaikki joutunut laittamaan kiinni, niin se tietysti jännittää noin tuommoissa. Mutta
itsekin olen aina yrittänyt järkeillä sitä sille, että mitäs noita ressaamaan, koska ei se ressi auta mitään, että menee niin kuin menee, tekee parhaansa asiaa eteen ja sen parempahan ihminen ei pysty, jos tekee kaikkea sen eteen, niin stressaaminen sinänsä turhaa, mutta tietysti on ollut öitä, mitkä on valvonut, mutta aika vähän. Aika vähän. Sitten tulee hirmu pitkä kysymys. No sitten kysytään vaan, että isommat erot niin kuin Porvoon ja Helsingin salin perustamiseen, niin tuossa käytiinkin läpi, että Porvoossa tein kaikki itse, Helsingissä nyt suurin osa niin tekee ulkopuolinen taho, ja sitten tässä kysytään myös sitten noita kustannuksia, niin Helsingissä on 3 kertaa kalliimpi vuokra kuin Porvoossa, siis 4 kohde, eli varmaan 6 kertaa kalliimpi vuokra kuin Porvoossa sitten niin kuin kokonaismäärällisesti. Niin, onhan se. Helsinki on kalliimpi, mutta Helsingissä on taas paljon enemmän potentiaalia, ja sitten saadaan niitä rahoja takaisin sieltä, joten siinä suhteessa ihan ymmärrettävää. Siinä oli noin, mitä mä olin napannut talteen. Tuolla olisi varmaan enemmänkin. Siellä on kaikkea, mitä varmaan on käytykin läpi, plus sitten. Joo. Meillähän on mahdollisuus tehdä näitä lisää, niin sitten me otetaan varmaan joskus. Niin on. Ja voitaisiko joskus ottaa ihan täysin Q&A-podcast? Joo, etukäteen, niin sitten me vastataan niihin sillä ja sitten tietenkin soisi, että se pelkästään ei ole vastailu, vaan myös kysymyksiä aiheuttaa meidän välillä keskustelua. Että, nimenomaan, kyllä. Että me pohditaan asioita mieluusti, kysymykset juuri semmoiset, että niistä myös tulee keskustelua, ja me voidaan pohtia ja hakea vastausta myös yhdessä, että ei aina olisi henkilökohtaisia, vaan yleisesti kysymyksiä, joista saadaan keskustelua, informaatiota kaikille, koska välttämättä se ei hirveästi teitä hyödytä tietää, miksi Mike syö kanaa ja miksi Joel syö lihaa. Mä syön kanaa. No toisinpäin niin. Mä syyn miksi. Et mitä se pointti niin. Sillä on, että et sä tiedät mitä me, vaan se, että hyödyt siitä. Sä et hyödy mitään tiedolla, että me syödään kanaa ja riisiä. Niin, koska sä oot sä, me ollaan me. Niin. Mikä? Miksi EAA, miksi ei BCAA? Niin. Onko 2 jako hyvä? Oh. Ei vaiska. Kiitoksia ihmiset. Kiitoksia Joel. One piece fisti. Kiitos Thank Kalevi. You. Kiitos Kalevi. Missä? Kalevi. Siinä oli kyllä taas hujahti.